on taide ja on viihde. Haluatko tehdä taidetta vai haluatko tehdä viihdettä? Tervetuloa Zaki Khan Visioniin. Vielä kun tämän nimi on Khan Vision, mä en tiedä, mä saatan ehkä muuttaa tämän nimen. Onko se kamera päällä? Kamera on päällä, joo. Okei. Okay. Hello, hello. Hola senor, como estás? Hei, kiitos Zaki, että sä pääsit tulemaan ja sä oot itse asiassa niitä vanhoja, mitä mä tää sanoin, sä oot ollut day one seurannut Khan Visionin sivusta. Miten tää on niinku, mitä tää merkitsee sulle tai millaisia ajatuksia, koska mulla on aina tietynlainen ajatus Khan Visionista, mut sit taas muilla ihmisillä saattaa olla ihan erilainen. Jotenkin mielestä mä puhun historiasta ja politiikasta, no vähän se, mut en mä koe, että mä oon mitenkään historia ja politiikan niinku asiantuntija. Mitä tää tarkoittaa sulle ja tää on niinku vapaat sanat, saa dissaa mua kaiken edessä. I'm ready. Vapareti. Noniin, ei siinä. Ilo ja kunnia olla Khan Visionissa vihdoin ja viimein. Tästä on ollut pitkää puhetta ja tänään on se päivä. Noniin. Mitä Khan Vision tarkoittaa sulle sun mielestä? No Khan Vision, niin monestihan podcasteissa käy ne samat naamat. Ne vaan vaihtaa eri podcasteihin. Ja sitten vetää ristiin. Mutta Khan Visionissa kyllä, niin siellä näkyy semmosia vieraita, joita ei välttämättä ihan muissa podcasteissa näy. Ja aluksi mä muistan, niin oli aika paljon liittyen niin kuin kamppailulajeihin ja ruokavalioihin ollut. Ja nyt viime aikaan on ollut kunnallisvaalit tapetilla, vähän politiikkaa. Ja sitten on ollut kaikkea siltä väliltä. Ja niin kuin on ollut ilo katsoa, että täällä on muutamia kavereita ollut ja on ollut myös uusia tuttavuuksia. Nice. I mean, sä annat tosi poliittisen vastauksen, sä kuvailit, mitä tässä on tapahtunut. Mutta mitä sun mielestä, niin kuin, tää on tämmönen tenttaus nyt, kun sä oot tässä grillipöydässä tai penkissä. Mutta siis silleen, niin kuin, en mä tiedä. Mitä se sun mielestä, niin kuin, että millaisia tai mikä se on? En mä tiedä. Mä yritän itse selvittää, tiedätkö, mikä Khan Vision on. Mutta ehkä se on jokaiselle niin kuin omakohtainen tiedätkö, kokemus tai whatever. Mutta mä yritän saada vain hyvän shown. Ja lähiaikoina mä oon miettinyt, ja se on ehkä sellaista, että mä oon miettinyt niin kuin merkitystä. Tai silleen, niin kuin, että mä yritän saada keskusteluita, missä me puhutaan merkityksestä ylipäätänsä. Että mikä merkitsee eri ihmisille eri asioita. Ja tänään sä oot mun vieraana ja me puhutaan siitä, mikä merkitsee sulle. Ja Suomi sujuu merkitsee tosi paljon sulle. Ja kerro vähän niin kuin ihmisille, jotka ei tiedä, kuka sä oot ja mikä on Suomi sujuu. Joo. Mun nimi on Zaki Atsedani ja mä oon nuori mies Helsingistä. Ja jotenkin tänään ei ole semmoinen fiilis, että mä en jaksa laittaa itteeni mihinkään lokeroon. Mutta Suomi sujuusta mä voin kyllä puhua. Ja Suomi sujuu, niin se on tämmöinen yhteisö, jossa on tarkoitus just tehdä suomen kielen oppimisesta yhteisöllistä, hauskaa, mielenkiintoista. Ja ei siinä sen kummempaa. Et siinä niinku on hyvä meininki ollut tähän mennessä ja mä uskon, että sit tulee vielä paljon enemmän. Ja mä haluan lokeroida sut kuitenkin, että säkin tekee mun mielestä tosi mielenkiintoisia asioita. Ensinnäkin se skeittaa. Skeittaus on niin vaikea laji. Mä haluan kutsua itteni jopa skeittariksi, koska se on niin cool asia. Pienestä lähtien mä oon pitänyt skeittiä tosi coolina asiana. Ja itse asiassa säkin on antanut mulle yhden dekin. Ja se, no kyllä Ollia lähtee, pitää vielä treenaa muutaman kerran. Ja sitten Zaki on tehnyt somea, Zaki tekee Suomi sujuu, markkinointia. Sä oot itse asiassa HR-osastolla tai teet HR-juttuja Medipulssissa, mikä on tosi makea firma kanssa ja lähtenyt niinku käyntiin tosi nopeasti. Ja sitten toi Suomi sujuu on ehkä sun oma semmoinen baby niin sanotusti, että sä oot lähtenyt sitä. Miten toi lähti käyntiin, että aina tulee joku idea jostain, right? Joo. Niin mikä oli se päivä, että silleen se ajatus lähti käyntiin? No Suomi sujuu, niin niille, jotka ei tiedä, niin se on tämmönen
No siis yhteisö siinä mielessä, että meillä on 2 kertaa viikossa tällä hetkellä tapaamisia, jos ihmiset pääsee tutustumaan ja puhuu suomen kieltä. Siinä lyhykäisyydessään. Sen lisäksi on sitten netissä mukana, sillä on omat nettisivut, Facebook-sivut, ja siellä julkaistaan sisältöä ja pidetään niin kuin yhtä ja jaetaan vinkkejä. Ja lisää tietoa suomen kielestä kulttuurista. Et mistä Suomi sujuu lähti, niin mä olin käynyt Helsingin Lapinlahdessa, joka on muuten niin kuin tosi hieno paikka, niin Suomi-Arabia-Tandem-tapaamisissa. Eli siellä arabiankieliset ihmiset opettaa arabiaa suomenkieliselle ja suomenkieliset suomea arabeille. Ja mä olin siellä mukana ja mä saan jonkin verran arabiaa, niin mä olin joskus se opettaja, joka opetti arabiaa. Joskus mä olin oppilas, mä opin arabiaa. Joskus mä opetin suomea, niin kun silleen se meni ristiin rastiin. Ja sitten siellä oli tämmöinen irakilainen kaveri kuin Älää. Ja hän on ollut tosi aktiivinen Lapinlahdessa ja tehnyt siellä tosi hyvää työtä. Ja heillä oli aiemmin ollut tämmöinen suomi, tai opi suomea suomeksi tapaaminen, jossa sitten ulkomaalaiset, jotka asuu Suomessa, pääsee oppia puhua suomea. Lähinnä niin kuin puhumiskerho. Ja sitä oli vetänyt kesätyöläinen, joka sitten oli siirtynyt muihin tehtäviin. Ja Älää kysyi multa, että hei, olisiko sulla kiinnostusta vetää tämmöistä ryhmää? Ja just siinä elämäntilanteessa niin mä olin miettinytkin, että voisi aloittaa jonkun vapaaehtoistyön, ja tämä sattui sopivaan saumaan. Miksi vapaaehtoistyö on sun mielestä tärkeä asia, tai miksi se on sulle tärkeä? Sitten ihmiset voi tietenkin etsiä omia niin kuin merkityksiä siitä asiasta, mutta mikä rooli sillä vapaaehtoistyöllä on sun hyvinvointiin, niin sanotusti? Tai sen takia varmaan sä teet, että sä saat siitä jotain, se ei ole rahaa. Joo, että mä näkisin, että se on hyvä tasapaino. Mä en ole siis tätä liian syvällisesti miettinyt, mutta on työ ja sitten on harrastukset. Niin kyllä mä sanoin, että siinä semmoinen hyvä kolmas elementti on myös toi vapaaehtoistyö, että pääsee antaa jokainen tavallaan. Jos sulla on jotain tiettyä osaamista, niin sitä on hyvä sitten antaa semmoiseen tarkoitukseen, mihin itse uskoo. Ja se on tosi palkitsevaa, että pääsee auttaa ihmisiä, tutustuu ihmisiin, tekee mageet juttuja mageessa porukassa, ja se on niin kuin mulle tärkeintä. Niin siitä se vähän niin kuin lähti sitten. Okei, sä aloitit tuon Suomi sujuu -homman, ja sitten miten se lähti käyntiin? Et tuliko sinne heti jo paljon ihmisiä, kun se kesätyöläinen lähti sieltä pois, vai what's up? Mikä se prosessi oli siinä? Sinne tuli aluksi, muistaakseni, noin 3-6 ihmistä aina niin kuin per tapaaminen. Mikä oli sun ensimmäinen fiilis, kun sä lähdit vetää sitä siinä? Ajatus muistaakseni oli tämä, että niin kuin joka viikko on tapaaminen riippumatta siitä, että kuinka paljon siellä on ihmisiä. Ja pitää luottaa siihen, että jossain vaiheessa se tuottaa hedelmää ja sinne alkaa löytää uusia ihmisiä. Se oli se lähtökohta. Ja aluksi siellä just kävi se 3-6 ihmistä ainakin muutaman kuukauden, kunnes sitten ihmistä alkoi löytää sen. Ja sitten nykyään meidän etätapaamisissa, joita on 2 kertaa viikossa, niin siellä yleensä 16-17 per tapaaminen. Miten sä huomaat sen eron, niin kuin etä- ja live-tapahtuma? Ja mä välillä pidän itse niin kuin etäpodcasteja niin kuin Skypen kautta, nauhoitan niitä. Niin mä itse tykkään siitä face-to-face-meetistä. Jotenkin siinä välittyy enemmän kehon kieltä. Mä vaan niin kuin mieluummin any day, mä ottaisin mieluummin face-to-face. Tekniikka saattaa pettää. No se voi pettää tässäkin. Mutta nyt sulla on kuitenkin ryhmätapaaminen, tai siinä on niin kuin enemmän kuin yksi henkilö. Ja miten se niin kuin interaktio, huomaat sen eron? Varmasti huomaat, tai mitä se niin kuin on sulle? Etätapaamiset, niin mä vedän niitä aika vähän. Et nykyään meillä on semmoinen niin kuin tiimi, joka pitää niitä tapaamisia. Niin esimerkiksi tällä hetkellä mä en ollenkaan pidä etätapaamisia, ellei sitten jollekin meidän tiimiläiselle, joka on sopinut, että se vetää, vaikka torstain tapaamisen on tullut menoa tai hän ei pysty vetämään, niin mä aina silloin tällöin käyn paikkaamassa. Ja mun mielestä etätapaaminen, niiden vetäminen on ihan ok. Kyllä mä nautin siitä, mutta ei se läheskään niin hauskaa ole kuin live-tapaamista vetäminen.
Mikä se, okei. Okay. Sulla on tää tiimi. Joo. Mitä ne, niinku, onks nää tiimiläiset entisiä? Mä en halua sanoa opiskelijoita, koska ne ei ole opiskelijoita, ne on niinku enemmänkin yhteisön jäseniä. Onko ne niinku semmosia vanhempia jäseneitä, tai miten pääsee vaikka osaksi sun tiimiä? Tai millaisia henkilöitä nämä on? No siis, meillä on ollut muutamia just Suomi sujuu tapaamisten vetäjiä. Mm. Jotkut on tykännyt pitää vaan ja ainoastaan livenä. Mm. Ja sitten on pari tyyppiä, tai ainakin kolme tyyppiä, jotka niin kuin, tykkää vetää myös etänä. Ja ne kaikki on ihan niin kuin, suomeen äidinkielenään puhuvia suomalaisia. Oh, okay. Jotka sitten on jossain vaiheessa Suomi sujuun tarinaa hypännyt messiin. Mm. All right. Ja onko ne löytänyt somen kautta vai onko ne ollut jotain sun tuttavia, puoltuttuja? No tämä alkoi. Tämä niin kuin ensimmäinen, muistaakseni ensimmäinen henkilö, jonka mä sain tähän mukaan, on Hertta, jonka mä oon tuntenut varmaan ainakin 10 vuotta niin kuin toisen kaverin kautta. Mä niin kuin somessa olin bongannut, että jostain, että hän oli aikaisemmin tehnyt, oltiin juteltu, että hän on aikaisemmin tehnyt tämmöistä kielitapaamisia jollekin toiselle järjestölle, mutta sitten ongelmana oli se, että sinne ei ihmiset löytänyt paikalle. Ja sitten se ei ole kauhean motivoivaa, kun siellä on just vähän ihmisiä ja sitten, no niin. Niin sitten mä kysyin, että hei, mä oon nyt pitänyt tämmösiä, tullut ihan hyvin porukkaa. Haluaisit sä aloittaa sen edistyneiden ryhmän Lapinlahdessa, jos mä hankin sinne sen porukan, joka tulee sinne puhumaan suomeen. Hän lähti mukaan ja sai siskonsa mukaan ja sitten kolmannen kaverin mukaan. Ja ne piti sitten edistyneiden ryhmää maanantaisin, kun mä pidin avointa ryhmää kaikille keskiviikkosin. Ja sitten tälläkin hetkellä Hertta pitää meidän maanantai-tapaamisia Kolumbiasta käsin. Oh, nice. Hän on siellä, ainakin alun perin oli opiskelijavaiheessa, mä en tiedä, mikä nyt on tilanne. Ja sieltä käsin maanantaisin yleensä pitää meidän tapaamisia. Okei, okay, shout out to Hertta, oliko se? Tehkuja. Et kovaa duunia. Mä mietin silleen, että okei, mikä on sellaisen niin kuin uuden kävijän, sanotaan, että on joku uusi kävijä, joka haluaa, on katsonut vaikka tämän podcastin silleen, että hei cool, tuolla pystyy oppimaan suomen kieltä tai pääsee kehittämään suomen kieltä leikkisällä tavalla, jos tämä ehkä kuvaa sitä sun toimintaa. Mitä tämä uusi henkilö käy läpi? Tai silleen, niin kuin, että jos laitetaan VR-lasit tietysti sille uudelle henkilölle ja sitten se tulee, se koputtaa siihen Lapinlahden siihen oveen. Ja sitten se avaa, mitä se näkee sun mielestä, pystytkö kuvaamaan? No todennäköisesti se eksyy eka. Valitettavasti niin Lapinlahti on iso rakennus ja sieltä ei niin helposti löydä sitä paikkaa, niin mä oon jopa joutunut kuvaamaan videon, jos mä siitä edestä näytän, että miten löytää se meidän tilan. Onko sulla se YouTubessa? Vai missä? Se on ainakin Facebookissa. Ehkä YouTubessa. Pitäisi linkkaa tänne alas, että sit, niin kuin ihmiset pääsee katsoa sitä videoa. Mutta anyway, jatka. Joo, kyllä. Mä oon monesti niin kuin lähtenyt etsiä ihmisiä sieltä rakennuksesta ja siellä on niin kuin mun puhelinnumerot voi soittaa. Se on valitettavaa, mutta what you gonna do? Sitten kun sinne tulee, niin meillä yleensä on aina tapaamisen ollut esittelykierros, jossa on niin kuin, että vaikka mikä sun nimi on, mistä oot kotoisin, ja sitten joku bonuskysymys, esimerkiksi mitä oot syönyt tänään, tai monelta heräsit tänään, ja sitten kaikki vastaa siihen, ja sitä kautta kaikki pääsee ääneen. Ja tosiaan, jos on ihan aloittelija, niin sitten yritetään auttaa ihan niin kuin kädestä pitäen, että voi sanoa vaikka englanniksi, ja mä autan sanoa suomeksi. Ja no sitten yleensä onkin sitten semmoinen ryhmäkeskustelu, vähän käsitellään päivän aihetta, yleensä on joku pieni teeman tynkä. Ja sitten mahdollisimman nopeasti halutaan jakautua pieniin ryhmiin, koska sitten kun ollaan pienissä ryhmissä, niin ihmiset pääsee puhumaan enemmän kuin että kun ollaan isossa porukassa. Ja sitten jännittää myös vähemmän. Totta, mä mietin just tuota samaa, että kun sä sanoit tuossa niin kuin kierros, nimikierros ja tuosta metodista, mitä sä kävit tuossa läpi, niin mä olen miettinyt, että itse on käynyt monessa tilaisuuksissa, missä tehdään toi nimikierros ja se on silleen semi-ahdistava itselleni, vaikka mä oon tosi sosiaalinen ja ulospäin suuntautunut bla bla bla, mut sit aina kun venaan siinä, että okei, nyt tulee mun vuoro, mikä on mun supervoima, tietää, ja miettii, siinä on se ekstra kysymys ja tällainen, ja sitten miettii silleen, että isoissa tollaisissa keskusteluringeissä se menee siihen, että
3-4 ihmistä ottaa sen ohjat ja muut sille vähän niin kuin seuraa vierestä, niin tuo on tosi hyvä, että menette oikeasti pienempiin ryhmiin, että kaikilla on sitten tilaisuus. Ja sitten, ellei ole tosi häirin, tai silleen niin kuin, miten se sanoisi, se on tosi epämukavaa käydä keskustelua silleen, että se on monologia, että tulee vain yhdestä suunnasta sitä. Mutta sitten jos on pienempi ryhmä, niin sitten haluaa kuitenkin sitä vastakaikua ja kysyy sitä. Kun taas, että jos olisi isommassa ryhmässä, niin se menisi vaan ehkä 4 ihmisen niin kuin keskusteluringiksi. Just näin. Niin, oliko toi semmoinen asia, mitä sä huomasit jossain vaiheessa, vai mistä toi idea tuli sulle? Mä vaan niin kuin ajattelin sen niin kuin loogisesti, että niin kuin sanotaan, että tehokkain tapa on se, että one on one. Siinähän niin kuin sanotaan, että jos meillä on tuntiaikaa, niin mä puhun 1,5 tuntia, sä puhut 1,5 tuntia niin kuin optimaalitilanteessa, ja me saadaan tasa-arvoisesti saman verran puhua. Niin sitten, mutta jos meitä on vaikka 6 ihmistä, ja meillä on tunti, niin tolleen olisi vain 10 minsa per henkilö. Mutta sitten, jos me jakaudutaan ryhmiin, niin sitten jengi saa enemmän puheaikaa tuolla niin kuin logiikalla. No, se on vähän niin kuin mietitty. Se on vähän niin kuin silleen, että jos on 6 lasta ja sitten 1 liukumäki, ja sitten kaikki käyttää sitä, mutta jokaisella on, niin kuin, jos on 3, niin sitten yhtäkkiä 2 jakaakin sen yhden, ja saa enemmän kertoa. Niin, tämä on aika fiksusti ajateltu silleen. Mut jos miettii koulujärjestelmää, niin monestihan kritisoidaan isoja luokkakokoja. Että sulla on 1 opettaja, ja vaikka yli 30 lasta. Mä oon ollut sellaisissa luokissa. Niin se on vähän ongelmallista versus se, että on 1 opettaja ja 6 lasta, niin saa paljon enemmän niin kuin huomiota per lapsi. Ja todennäköisesti oppii paljon enemmän. That's a good point. Mutta koulutus on sellainen, mistä pitää aina leikkaa. Mistä tiedätkö? Niin kuin, no, en mä tiedä. Tai silleen, annettiin politiikkaa nyt. Jep. Siis täällä voidaan hyppiä asiasta toiseen ja enemmänkin silleen, että mikä mun tavoite on niin kuin löytää silleen ajatusmalleja ja asioita, että okei, mikä johtaa mihinkin ja sit, että pystyykö mä niin kuin käyttää tota ajatusta jossain muissa asioissa, kun mulla on enemmän lapsia, niin hoitaa lisää ne liikumäkejä. I don't know, tiedätkö, ottaa jostain jotain. Mutta mietin vaan, että koulutuksesta leikataan. Siitä on helppo. Tiedätkö, koulutus on semmoinen asia, mitä niin kuin sä et näe, jos joku osaa suomea. Vaikka se on tosi vaikea silleen nähdä fyysisesti sitä, että okei, monta kieltä sä osaat. Mä en näe mitään lippuja sun päässä. Jos se oli some, niin mä näkisin bios sulla. Check out my LinkedIn. Shout out to LinkedIn. Käykää siellä. Niin sit siellä näkyy silleen, oh, tuolla on skillsees. Kirjoitat ne, niistä tulee konkreettia, niistä tulee objekteja sinne jonnekin bittimaailmaan. Niin koulutuksessa ei näe sitä. Mikä sun suhde on niin kuin kieleen ylipäätänsä? Miksi sua kiinnostaa auttaa ihmisiä kielessä? Monet ihmiset auttaa tai on mukana vapaaehtoistyössä niin kuin erilaisissa asioissa. Sä valitsit kielen. No, kielet, niin tietenkin se oli sattuman kauppaa, että mä päädyin vähän niin kuin pitää näitä suomen kielen tapaamisia. Mutta siis mä oon ollut kyllä pienestä pitäen kiinnostunut kielistä. Että niin kuin ala-asteella opiskelin koulussa englantia ja saksaa. Sitten yläasteella tuli tietenkin ruotsi. Sitten kun mä oon puoliksi libyalainen, niin mä oon myös opiskellut omatoimisesti arabiaa. Ja sitten just mun vanhemmat on semmosia ihmisiä, jotka tykkää matkustaa ja puhuu kieliä. Äitikin edelleen eläkkeellä opiskelee omatoimisesti italiaa. Ja käy niin kuin italian kursseilla. Ja niin saanut siitä inspiraatioa ja just ennen kuin kamerat meni päälle, niin mä tykkään bondaa ihmisten kanssa kielten avulla. Että niin kuin mä koen, että me saadaan vahvin yhteys silloin, kun me puhutaan omaa äidinkieltä. Ja se, että mä puhun vaikka siis jonkun henkilön äidinkieltä, niin sit tulee semmoinen lämmin fiilis. Se lämmittää tällaisessa kylmässä Suomessa, tietää. Mut se fiilis, kun sä oot ulkomailla, ja sitten sä voit kuvitella mun näköinen ja sä näkisit mut jossain Briteissä tai Saksassa, sulle ei tulisi mitenkään mieleen, että tää henkilö puhuu suomen kieltä. Ja sit sä törmäät siihen ja sit sä sanoo, hei, säkin puhut suomen kieltä. Niin kuin se vaan rikkoo niin monta eri sellaista ennakkokäsitystä tai mitä me, tiedätkö me meinaan, että niin kuin, it's just crazy. Ja kyllä se sit varsinkin ulkomailla sen huomaa, että sä näet toisen ihmisen, joka puhuu suomen kieltä, mikä on tosi harvinainen kieli, jos verrataan niin kuin muihin maihin. Meitä on, sanotaan,
7 miljoonaa, jotka puhuu, jos vähän yläkanttiin heitetään. Joo. En usko, että yli 7 miljoonaa puhuu suomen kieltä, ja sitten sä löydät jossain Kolumbiasta tai Brasiliassa tai Jenkeissä tai Briteissä, niin se kyllä yhdistää ja bondaa ihmiset. Että ihmiset, jotka saattaisi olla täällä Suomessa, ei ikinä näkisi toisiaan, niin sitten saattaa nähdä jossain muualla. Näinhän se on, että kyllä siinä on semmoinen, varsinkin kun mulla on pieni kansa, Suomi, niin sitten kun näkee jossain ulkomailla, niin saman tien, että okei, okay, cool. Eikö kielen oppiminen ole tosi vaikea asia sun mielestä? Tai silleen, niin kuin, se ei ole mikään helppo. Se vaatii tosi paljon aikaa. Joo, siinä on aivan oikeassa, että se ei ole kyllä helppoa. Se vaatii aikaa, toisille enemmän, toisille vähemmän, riippuen vähän sitten lähtökohdista. Mm. Miten opiskelet sä nyt jotain kieliä? En aktiivisesti. Kyllä mun ikuisuusprojekti on kehittää mun arabian kielen taitoa, mutta en silleen säännöllisesti treenaa niin kuin silleen systemaattisesti, että nyt mun pitää kehittää tätä osa-aluetta. Okei, no mä pohjustan tähän seuraavaan keskusteluun. Yksi niistä syistä, miksi mä halusin, että säkin tulee tänne, on sen takia, että meillä on tosi mielenkiintoisia ja diippejä keskusteluja niin kuin vapaa-ajalla. Ja me sparraillaan tosi paljon ajatuksille, että sulla on toi Suomi sujuu, mitä sä kehittelet tai pohdit uusia. Sä vähän niin kuin pääset eksperimenttaa sun sometaitoja ja erilaisia juttuja. Puheen ollen siitä sun noi Suomi sujuu somet on tosi mielenkiintoisia. Mä oon oppinut itse tosi paljon niin kuin Helsingistä ja sellaisesta, niin kuin puhuttiin tässä aikaisemmin ennen kuin kamerat oli päällä, että sä tykkäät sellaisesta tietynlaisista, mitä sä kutsut näitä, street-kulttuurista. Ja tää on semmoinen asia, mitä niin kuin monet, jotka on Suomi sujun asiakkaita tai kävijöitä, jotka saa sitä palvelua, niin niiden on vaikeet niin kuin päästä jyvälle, tai ne ei tiedä. Tai esimerkiksi puhuit, että Oulun kylän stadionilla oli Metallican keikka. Semmoinen asia, mitä mä en tiedä vuonna 1991. Niin mikä sua, niin kuin, kerro vähän näistä asioista, ja siis niin kuin, miksi sä haluat, toi somejuttu ylipäätänsä, että sä kerrot näistä, mistä toi idea tuli? Jotenkin se lähti silleen, että mä saman tien, kun mä aloitin tekemään näitä Suomi sujuu -tapaamisia, niin halusin, että siinä on sosiaalinen media mukana, että saataisiin sitä niin kuin yleisöä ja saataisiin ihmisiä löytää ne tapaamiset. Et ilman somea niin on tosi vaikea nykyaikaan saada esimerkiksi säännöllisesti ihmisiä käymään tapaamisissa. Ja mulla on sitten vahva osaaminen, että mä oon työkseni tehnyt somemarkkinointia, niin sitten sen avulla sitten. Plus se on hauskaa, niin se on mulle niin tapa ilmaista itseä, että mä otan tosta kuvaa ja jaan jonkun hauskan faktan tosta tai niin edespäin. Ja mitä tulee niin Helsinkiin, niin mä muistan, että joskus, jos mun piti kuvailla itseä yhdellä sanalla, että mä aluksi sanoin, että mä laitan itteeni laatikkoon, mutta nyt mä annan itselleni yhden sanan leimon, ja tää sana on seikkailija. Eli mä tykkään seikkailla, ja mä tykkään vaihtelusta. Eli esim. Kun mä lähden kävelemään kotoota jonnekin, niin mä yritän aina miettiä, että okei, miten mä saan jonkun uuden reitin. Että mä en halua vaan kävellä sitä samaa reittiä. Mun pitää keksiä tähän joku mauste. Mä haluan löytää jonkun uuden paikan. Ja sitten kun mä löydän jonkun uuden paikan, niin mä oon, että okei, magia, mä otan tästä kuvan, mä jään someen. Niin kun, mä tykkään myös jakaa hetkiä niin kun ihmisten kanssa. Ja some on siihen ihan mainio väline. Joo, tuo on ollut tosi mielenkiintoinen seuraa sun somea. Tai silleen, vaikka mä en käy itse siellä, niin mä oon oppinut tosi paljon niin kun Suomesta ja semmoisesta tietynlaisesta kaupunkikulttuurista. Ja kun sä olet sanomassa, että sä oot niin kuin leimaamassa itteesi. Mä luulin, että sä leimaat itteeksi niin kuin tosi helsinkiläiseksi. Tiedätkö, kun monet kysyy, että oot sä suomalainen tai kuinka paljon sä koet oleva suomalainen, niin kuin mulla esimerkiksi, niin mä oon silleen, että en mä tiedä suomalaisuudesta, mutta mä koen, että mä oon aika helsinkiläinen ihminen. Joo. Koska Helsinki versus muu Suomikin on tosi erilainen. Pitäisi käydä enemmän muuallakin käymässä nyt, kun korona ei pääse muualle. Miten sä koet sun suhde niin kuin Helsinkiin? No se on kyllä todella vahva. Kun joskus se miettii, että voisiko asua muualla Suomessa kuin Helsingissä,
niin ne on silleen, no ehkä väliaikaisesti Turussa tai Tampereella. Mm. Ja et niinku kuitenkin, kun on tottunut siihen, että on pääkallo paikalla, jos kaikki tapahtuu. Mm. Ja sitten on niinku kasvanut täällä. Niin, tämä on jotenkin sopivan iso ja sopivan pieni samaan aikaan. Kyllä mä niinku voin sanoa, että mä niinku rakastan Helsinkiä. Jep. Ja mä en tiedä, onko tämä niinku kuinka totinen fakta tai silleen, mutta mä oon kuullut, että Helsinki on niinku yksi isoimmista hipster-kaupungeista niinku maailmanlaajuisesti. En mä tiedä. Korjaa mut. Siis, suomen kielen ope. Mutta no siis hipsteri on mielenkiintoinen termi, että niinku mitä se tarkoittaa. Mikä sun mielestä on hipsteri? Tai... Okei, no hipsteri... Nyt päästiin asia ytimeen. Yes. Mut siis mikä on hipsteri? No siis mulla on ehkä vähän vanhentunut käsitys, koska mä siis ennen asuin lähellä keskustaa. Mä tiedän what's going on. Nyt mä asun lähiössä. Mä en ole ihan homma ytimessä enää. Mm. Mutta niin silloin aikoinaan niin ainakin hipsteri oli tämmönen, että silloin oli se parta. Check. Sitten silloin oli imagolasit. Check. Sitten hipsteri joi jotain spessukahvia. En voi, no ei ole nyt täynniskään. Sitten se menee Flow-festareille. Se on niiden se näyttäytymispaikka. Asuu joko Punavuoressa tai Kalliossa. I wish that. Sitten on duunisessa luovalla alalla, esim. Mainostoimistossa. En vielä, ehkä joku päivä. Ja sitten, no siis, nyt on paljon ollut puhetta Dr. Martinsin kengät. Check. Mulla on... Niin, ne on hipsteri. Mm. Et niillä on tietty semmoinen oma outfitti, joka on varmaan elänyt siitä stereotyyppisestä hipster-kuvasta, mikä on mulle jäänyt jostain vuodelta 2013. Mm. Et se on ehkä johonkin muuttunut, mutta toi niin kuin 2013 visio, mä luettelin sen äsken, paitsi ne Martinsit, niin ei sillä ollut vielä juttu. Se oli ehkä joillain ihmisellä, siitä ei tullut niin mainstream ehkä, että niitä saattoi nähdä. Mutta sitten niin kuin sanotaan, pari viime vuosina on silleen nähnyt, että okay, what are those, tiedätkö? Eikä sä näet, ja sitten sä vaan näet enemmän ja enemmän. Ai niin, fjällereveni reppu. Niin, joo. Sitä mä en omista, mutta sit I guess niin kuin hipstereistä on sit vähän monta versiota. Sulla on vähän rokahtavampi ja sitten sulla ehkä vähän hiphopahtavampi ja enemmän vegaanisempi. I don't know. It's not simple. Silloin 2013 hipsterillä oli Jacques Cousteau, punainen pipo. Se oli yksi. Mulla on punainen pipo. Mutta onko se joku tietty pipo? Mä oon tosi tämmönen merkki, tiedätkö, narkkari, niin sanotusti. No siis, mä muistan, että silloin se oli toi Jacques Cousteau. Onko se joku merkki itsessä? Okei. Okay. Käsittääkseni. Mä oon välillä niin pihalle eri asioista, että mä itsekin ihan yllättynyt. Mutta siis me itse, jos puhutaan mitkä asiat mua kiinnostaa, okei, Helsinki kiinnostaa, kaupunginosat kiinnostaa, mua kiinnostaa myös ihmisstereotypiat. Mm. Eli kun ihmiset hengaa keskenään, niin ne rupeaa muistuttaa toisiaan. Mm. Et kun sitä kautta muodostuu alakulttuureita, esimerkiksi hipsterit. Mm. Tietenkin se on aika laaja alakulttuuri, mm. joka käsittääkseni tarkoittaa myös sitä, että sä oot vähän niin kuin askeleen edellä. Esim. The enlightened tietyllä tavalla. Et niin kuin ne jutut, mitä hipsterit fiilaa, niin sit kun massat tavoittaa ne, niin hipsterit on hypännyt jo seuraavaan. Se on vähän niin kuin hipsterin määritelmä. Mm-hmm. Oli sit kyse musiikista, muodista, tai missä ravintoloissa tai kahviloissa ne käy. Mm. Et sitten se on niin kuin, mistä hipsterissä on käsittääkseni kysymys. En siis itse koe olevan hipsteri, mutta mä niin kuin analysoin näitä eri niin kuin alakulttuureita. Joo, mitä mä oon niin kuin ymmärtänyt ja mun tietynlainen semmoinen suhde hipsteryyteen on silleen, että no siis osa siinä on sitä, että sä haluat olla vähän erilainen kuin muut, right? Sä haluat, koska silloin kun sä oot erilainen kuin muut, niin sä koet, että sulla on merkitystä. Se on vähän niin kuin René Descartes. Mikä se Descartes? Se joku... Joo, suomeksi kirjoitetaan vähän Descartes. Descartes, okei, okay, joo, no mennään sillä, se on paljon helpompaa. Niin se sanoi silleen, I think so I am, se kuuluisa, että ajattelen sen takia olen olemassa. Joo. Kun puhuttiin, että milloin tietää, että on olemassa. Kyllä. Niin sitten samalla tavalla on semmoinen, että I ink so I am, että ihmiset ottaa tatuointeja. Ja se tekee susta niinku, että hei, mulla on tää tatuointi, mikä niinku kenelläkään muulla ei oo. Se antaa tietynlaista semmoista
lohtua eksistensiaaliin. Joo, kyllä. Että hei, no vitsi, mä oon muttakin, maailmassa on varmaan, itse asiassa muttakin nimisiä ei hirveästi, mikä on mielenkiintoista. Paitsi aina kun mä googlaan, niin mä löydän joku Taliban, tiedätkö, niin kuin, joku kenraalin sieltä. Joo, kyllä. Mä oon silleen, nice. Mutta anyway, mutta sanotaan, että mä oon vaikka Matti, tiedätkö, että yeah. Suomessa on ainakin tuhansia matteja. Ja sit sä koet semmoisen silleen, että no mikä musta tekee niinku erikoiseen. Sit sä haluat löytää, niinku, otat erilaisia vaatetuksia tai sellaisia, mitä ihmiset ei uskalla. Ja ehkä just se on tullut semmoiseen hipsteryyteen, että ne saat sellaisen tietynlaisen identiteetin, että mä oon vähän erilainen, mä oon vähän edelläkävijä. Ei silleen välttämättä, että se on niinku ylimielinen, se varmaan riippuu ihan niinku ihmisistä. Mutta semmoinen, sit osittain ihmiset voi olla silleen, että hei toi on vaan siistiä, että jengillä on makian takit tai Martensin kengät tai jotkut tietynlaiset jutut, mitä ne rokkaa. Sitten on, niin kuin, vaikka mä itse koen, että mä kuulun siihen tietynlaiseen hipster-kategoriaan, mä sanoisin, että mä oon niin kuin forerunner, tai että mä en ole se ensimmäinen, joka vetää siellä, koska ne ensimmäiset, tiedätkö, ne on sellaisia, että mä ei silleen mitenkään pahasta, mutta mäkin joskus katsoin silleen, okei, mun pitää sulatella toi hetken, että mä ymmärrän, tiedätkö, mitä tossa tapahtuu. Mm. Ja sitten mä koen vähän sellaista, että okei, onko mä vähän daiju, kun mä en äly tota. Tähän niin kuin, niin otetaan tämä lautanen. Tässä on Helsingin keskusta. Mm. Ja sitten täällä on joku Padasjoki. Mm. Mitä lähempänä saat Helsingin keskustaa, sitä oudommin sä voit pukeutua ja se on ihan ok. Se on ihan totta. Mä I totally agree with that. Et sitten sen takia hipsterit on siellä Kalliossa ja Punavuoressa. Ja ne voi pukeutua mitä ihmeellisimmillä tavoilla. Ja se on täysin ok. Jos sä menet keskustaan, niin siellä on vähän kaiken näköistä porukkaa. Mutta kun sä pukeudut samalla tavalla ja menet sinne Padasjoelle, niin voi olla, että sä saat turpaa. Padasjokelaiset on silleen, että ei me lyödä ketään. Joo, siis niin kuin Padasjoki korva Lapualla, Jämsällä, Sysmällä, niin kuin, se on vaan esimerkki. Hipsteriys. Mutta kuuluuko toi minimalismi? Se on semmoinen asia, mitä sua on kiinnostanut. Sitä näkyy myös aika paljon niin kuin hipster-kulttuurissa tai semmoiseksi. Että hei, nyt minä myyn kaikki minun omaisuuteni ja mulla on vaan tää MacBook Pro ja iPhone. Joo, kyllä. Ja Martensin kengät ja se, mutta anyway. Ja sun elämä on valmis. Yes. Onko se semmoinen, onko minimalismi osa hipster-kulttuuria, vai mitä sä näet? Tai onko se vaan, että jotkut hipsterit tykkää minimalismista? No sen mä sanon, että nämä brändit, mitä me ollaan tiputettu, Martensit tai sitten se punainen pipo, Jack. Jack Gusteau. Mm. Ja sitten, mutta nämä on laadukkaita tuotteita. Nämä on käsittääkseni ihan kestäviä tuotteita. Ja minimalismissa mun käsittääkseni on kysymys se, että vähemmän, mutta parempaa. Tai joku Fjällräven. Ne on tosi kestäviä reppuja. Mun äidin Fjällräven jostain ysäri alusta, niin mäkin käytin sitä aina välillä. Ja se niin kuin palveli yli 10 vuotta ennen kuin se hajosi totaalisesti. Ei kuulu joukkoon. No ei mulla enää ole sitä. Okay. Mä olin niin kuin ennen edes hipstereet, kun oli olemassa, niin oli jo Fjällräven reppu. Mutta vähemmän, mutta laadukkaampaa. Tää on laadukas mikki. Miksi ostat jonkun huonon mikin, kun sä voit ostaa tämmöisen, ja sitten sä tarvitset vain yhden mikin, kun sitten taas, niin kuin, tietenkin tämä mikki on ehkä vähän huono esimerkki, mutta mä itse niin kuin fiilaan kyllä, että vähemmän ja parempaa, ja mä niin kuin itse pyrin sitä kohti, ja se inspiroi minimalismissa. Quality over quantity, niin sanotusti englannissa. Mutta voiko siinä, onko siinä, no, jos mennään mikkiin, mutta en mä tiedä, mä mietin muissa asioissa, mikeissäkin niin kuin sille paras, mitä esimerkiksi Joe Rogan käyttää niitä mikkejä, niin yksi kappale maksaa semmoisen $500 about. Niin ja tää on hyvä USB-mikki. Se taas riippuu, että mitä sä teet, että kuinka hyvän mikin sä tarvit sun siihen asiaan, mitä sä teet. Mutta sit se on joissain asioissa on silleen, että sä et oikeasti tiedä, mikä on niin kuin yksi ehkä semmoinen haaste, mitä mä käyn läpi, kun mä ostan niin kuin gearia ja mä en tiedä oikeastaan niistä tarpeeksi tai mä en ole ottanut tarpeeksi selvää ja mä saatan ostaa niin kuin vääränlaisen kameran tai väärän järjestelmän tai whatever, niin sitten
se menee sellaiseksi, se menee silleen, että mä yritän vaan löytää sitä parasta qualityä. Kaikissa asioissa et löydä heti sitä vastausta, että tämä on standardi tässä tietyssä jutussa, mutta kyllä sen taas löytää, jos jaksaa etsiä, I guess. No siis toi mua kiinnostaa tosi paljon. Siis mun koulutustausta on liiketalous. Mm. Ja mua kiinnostaa tosi paljon brändit ja markkinointi. Ja mua kiinnostaa niin paljon se, että onks tää hinta totta vai onko se fuulaa. Että luodaan semmoista tiettyä mielikuvaa. Mm. Et kuitenkin markkinoija tykkää höynäyttää ihmisiä sillä, että niin kuin laitetaan iso hintalappu ja annetaan mielikuva, että hei, tää on oikeasti tosi laadukasta, tätä kaikki haluaa, vaikka oikeasti sen valmistuskustannukset oli ihan mitättömät, ja se ei olisi paljon parempi kuin se 300 euroa halvempi tuote. Mm. Niin toi on tosi kiehtovaa. Miten se sen, I guess nykyään se on pikkasen helpompaa kuin foorumit. Jos joku tekee oikeasti huononlaatuisen kameran esimerkiksi, tai jos on jotain vikoja, niin se aika nopeasti tulee niitä. Koska yleensä se vihainen asiakas kertoo sen, no tässä ei toiminut tämä asia. 3 tähteä, 2 tähteä, 1 tähteä, 1.5 tähteä. Teknologia on semi-objektiivista käsittääkseni. Mm. En siis itse ole hifistelijä, enkä ole edes kauhean kiinnostunut teknologiasta loppupeleissä, mutta siinä niinku tietyn vahvuinen tehokas prosessori on tietyn tehonen, ja niinku sitä pystyy semi niinku hyvin taulukoilla arvioimaan. Mutta sitten jotkut asiat on monimutkaisempia. Mietitään vaikka kosmetiikkaa. Mm. Niin. Että niinku, toimiiko tämä seerumi vai eikö se toimi? Ja sitten sulla on niinku varsinkin influenssereita, jotka saa tietyn verran rahaa siitä, että ne markkinoi tietynlaisia tuotteita. Ja sitten on tietenkin niitä influenssereita, että ne influensseritkin pistetään semmoiseen tietynlaiseen quality-kategoriaan. Mutta kun nämä influensserit, niin se on kaupallinen yhteistyö. Mm. Käytä tätä tuotetta, niin sä oot silleen ihon. Mm. Niin sitten sillä on niinku agenda tai motiivit kehu sitä tuotetta, vaikka se tuote olisi ihan höttöä. Mm. Tai sitten jotkut influensserit tekee sen oikein mun mielestä, mikä ei tarkoita sinänsä mitään. Mä mietin silleen, että jos sä oot silleen, että hei, että okei, mä käytän tätä, ja sitten, mutta tästä mulle on maksettu, että tääkin toimii, mutta mä itse käytän tätä. Tai sitten ne on silleen, ne saattaa niinku, no okei, mistä me tiedetään, että ne ei oikeasti markkinoi jotain tiettyä, että se on kyllä hyvä pointti. Mä mietin, kun joskus ne sanoo, tai silleen mä seuraan yhtä äijää, tai on seurannut semmoinen bodari lifestyle-tyyppi, ja sitten se on silleen, että hei, mulle ei edes maksettu tästä, mutta mä kerron vaan, mitä mä käytän. Joo. Ja sit mä käytän tätä. Mut muuttuuko se sit jossain vaiheessa? Koska toi luo mulle sellaisen autenttisuuden, että okei, sille on maksettu ja se kertoo sen salaisuuden, että tällaista pre-workouttia se käyttää, tai tätä protskua se käyttää. Tai, I don't know. No, mielikuviahan nekin yrittää luoda meille tietyllä tavalla. Mä oon niinku kattonut todella paljon semmosia YouTube-videoita, jossa analysoidaan erinäköisiä guruja, modernin ajan tämmösiä kavereita, jotka opettaa sulle nettimarkkinointia tai jotain Amazon dropshippingia, ja ne huijaa ihmisiltä rahaa. Mm. How to get rich quick. Niin, kun niitä on tarpeeksi kattonut niitä videoita ja analysoinut, että mitä tekniikoita ne käyttää, niin alkaa olla silleen, että niin kuin skeptinen. Tämä sun henkilö, siinä on vaihtoehto, että se on rehellinen. Eli on ollut 2 tuotetta, toisesta sitä on maksettu, ja se on silleen, että joo, tämä on 7+/10. Sitten se sanoo, että tämä on tosi hyvä, tätä mä itse käytän, ja tästä mulle ei edes maksettu. Maksettu. Vaikka niin, todellisuudessa voi olla, että siitä niin on maksettu. Mä oon tämänkin suhteen skeptinen. Et niin kuin sen jälkeen, kun on nähnyt niitä leveleitä, mitä kaikki nämä tekee, sen niin kuin eteen, että ne rakentaisi luottamusta niiden yleisöön, että ne voi myydä niille tuotteita, niin ne keinot on ihan niin kuin övereitä. Onko sulle tai lopestuttu? Tuo kuulostaa. Mä en osaa nyt yhdistää suoraan, mutta kerro vähän. Tee musta. Joo, mutta siis niinku aware me. Niinku mua kiinnostaa
niin kuin, vähän niin kuin vapaa-ajalla, mitä mä harrastan, sen lisäksi, että mä harrastan skeittausta, niin mä tykkään harrastaa, että mä analysoin, että miten ihmiset pyrkii vaikuttaa toisiin ihmisiin eri tekniikoilla. Tai Lopes yhdessä vaiheessa käytti miljoonia YouTube-markkinointiin, ja sen tunnetuin video oli Here in my Garage, jossa se on niin kuin kuva itsestään video, sillä on pari Lamborghini taustalla, ja silleen, että niin kuin, että on plus Larry Lamboa, mutta tietysti mikä on tärkeämpää, knowledge. Ah, joo, mä tiedän ton videon. Joo, mä oon nähnyt sen itse. Ja sitten niin kuin se rakentaa itsestään mielikuvaa tämmöisenä nettimarkkinointibisnesguruna, ja sitten se myy sulle verkkokurssin, joka on ihan höttöä. Mutta sitten se rakentaa itsestään mielikuvaa, että se on menestynyt, että se niin kuin mahdollisesti on vuokrannut nämä Lamborghinit ja kaikkea niin kuin... Tosi diippiä. Joo, ja sitten, en mä tiedä, tuli vaan mieleen tuosta YouTube-markkinoinnista ja niin. Noista videoista. Jotkut tekee sen tosi hyvin, ja sitten itse kun on vähän niin kuin tällaisen luovalla alalla, tai teen tätä harrastuksen ja niin kuin pyrin siihen, että voisi tehdä tätä niin kuin kokoaikaisena, niin sitten mä näen välillä niin kuin videoit silleen, että mä oon silleen, että okei, toi ei näytäisi niin proolta, miksi mä en kehtaisi pistää tällaista videoa niin kuin mainostukseen, tiedätkö? Tai silleen, niin kuin, okei, jonkun mielestä voi olla silleen, että okei, mä en tee tarpeeksi hyviä kuvia tai mä en tee tarpeeksi hyvää videoa. That's fine, tiedätkö? Mutta niin knowing myself, niin jos mä pistäisin jonkun videon, niin kyllä mä nyt haluaisin vähän sen niin color correctaa sitä. Kyllä mä haluaisin katsoa vähän sitä soundia. Eikä sano silleen, että mä oon mitenkään niin maailman luokkaa. Mutta siis mä oon silleen, että okei, se ei vaan vaikuta muhun. Mutta toisaalta, tiedätkö, mä oon sellainen ihminen, joka ehkä... kritisoi, analysoi niin kuin videomateriaalia ja kuvan niin kuin laatua tai audiovisuaalia, koska se on mun tausta. Mut siis tota, mä oon silleen, että okei. Okay. Se on silleen, hei, kun katsoo niitä self-help-juttuja, hey, do you want to end the 9-to-5 jobs? Mä oon silleen, oh my god, kuka pisti sut sinne, tiedätkö? Mutta mä voin niin kuin sanoa, että todennäköisesti ne ihmiset, jotka katsoo tätä Khan Vision-jaksoa, on törmännyt tohon mainokseen. Ne on todennäköisesti törmännyt tai Lopesiin, ainakin jos niin kuin, seuraa esimerkiksi tai business- tai self-help-kategoriaa YouTubessa, koska ne algoritmit päättää, että sä näet saman tyylistä. Mutta esim. Toi juttu, minkä sä mainitsit, se kuvanlaatu on heikko, niin mä oon seurannut aika tarkalla silmällä somemarkkinointia ainakin vuodesta 2013 lähtien. Ja jossain vaiheessa siitä tuli vähän niin kuin tämmöinen taktinen trendi, että sä kuvaat pystysuunnassa selfie-kameralla vähän niin kuin kaverilta kaverille tason footagea ilman mitään editointia, ja se sai sen vahvimman vaikutuksen, kun tehdään markkinointia. Koska se ei näytä mainokselta. Eli mainokset, jotka ei näytä mainokselta, on tehokkaampia kuin mainokset, jotka on liian liipattuja. Niin mä näkisin, että se perustuu siihen. Okei. No, that's interesting. Ehkä sen takia mun podcastit ei menesty näin. en mä tiedä, mutta... I miss the old Khan Vision, the real one, you know. Eiks niin? Nyt on liian niin kuin posh. Ei, mutta siis tota, itse asiassa mä luulin, että mä saan perjantaiksi, eli pari päivää taaksepäin. Tämä on kuvattu sunnuntaina, että mä olisin saanut mun uuden mikkisetin. Joo. Mä ostin äänikortin ja tota, pari mikkiä, mutta ei ole tullut vielä. Toman, eikö se... Toman Saksasta. Joo, se on tota, hintalaatu suhteelta aika hyvä. Kyllä. Mutta tota, mä olin silleen, että jes, pääsisi niinku impressaa Zäkiä kunnolla, tietsä, ne mun latest gadgets. Kyllä. Me puhuttiin minimalismis, ja sit siinä, tai jonkun verran tuotiin esille, ja minimalismis on silleen, että yritetään, keskitytään laatuun, ja yritetään niinku yksinkertaista tila, ja elämä ja asiat, niin että se ei ole pelkästään semmoinen materialistinen asia tai materiaan liittyvä asia, se on myös semmoinen tietynlainen filosofia. Sanoisit se, että okei, mulla on 5 osaamista ja sitten 2 tai 3 niistä on semmoinen hyvää, missä mä oon tosi hyvä. Sitten mä haluan keskittyä, että mä oon huippu näissä asioissa. Sekin voi olla minimalistinen niin kuin tapa. En mä tiedä, eikö toikin kuulu siihen ajatusmaailmaa, tai luulisitko? Tuossa tulee ehkä vähän mieleen, niin kuin nämä termit nyt on mitä on, mutta sitten niin kuin, on semmoinenkin termi kuin essentialismi.
Ja tosta tulee ehkä enemmän mieleen se, että monesti tietenkin minimalismi voi soveltaa muihin elämäosa-alueisiin kuin tavaraan. Mm. Mutta ehkä sitten tosta tulee mieleen just se, että niinku, mikä on elämässä tärkein, mihin mä haluan käyttää mun aikaa, niin onko se sitten minimalismi vai? Niin. Okei, okay. No essential. Niinku, mutta niinku, puhutaan asioista, unohdetaan ismit. Niinku. Mutta toi, että meillä on paljon asioita ja pitää vähentää, niin silloin tulee helpompi, kirkkaampi visio tai näkemys, mitä pitäisi tehdä. Mä mietin vaan somea ja mä oon aika monesti niinku puhunut siitä, että kuinka paljon, miten se vaikuttaa. Ja mä koen itteni tosi, että sä tekopyhäksi, koska mä teen somea ja se on tapa, mitä mä pystyn tuoda esille asioita. Ja sit tää kuulostaa tosi niinku vaikealta, mut kaikista eniten tykkäyksiä, mistä mä saan, on sellaisia kuvia, missä on minä itse ihmisenä. Kyllä. Mä saan vähemmän kuvia, niinku tykkäyksiä sellaisista, missä mä oon vaikka vieraan kanssa tai vieraan, tai itse vieras, ellei se vieras ole joku Tami Tamminen. Kyllä. Joka on taas niinku legenda. Legendary category, right? Joo, näin. Niin sit tulee vähän semmoinen tietynlainen hypocrite olo, että joutuu tehdä sitä, koska se tuo mulle sitä metrics, tai se kertoo, kuinka hyvä mä oon mun asialla. Kyllä. Niin sanotusti. Mutta miten sä oot miettinyt niin kuin, ylipäätänsä thoughts on some? Onko se hyvä asia? Mikä on semmoinen kohtuullinen somen käyttö? Mitä sä itse, niin kuin, ehkä yksi semmoinen asia, missä me niin kuin molemmat, tai mitä me puhutaan tosi paljon, on, että mikä on hyvä elämä ja miten me halutaan elää optimaalisesti. Ja sun optimaalinen saattaa olla ihan erilainen kuin mun optimaalinen, ja sen takia me vaihdetaan tosi paljon ajatuksia. Ja ehkä tämän keskustelun tarkoitus ei ole kertoa ihmisille, että hei, minä elän paremmin kuin sinä, vaan enemmänkin, että hei, tällaisia asioita mä oon kelaillut, tää on toiminut mulle, ehkä tää saattaa toimia sulle. So what's up, millainen suhde sulla on someen? Koska se on semmoinen asia, että kaikki ei liiku, mutta isompi chanssi on, että on toinen ihminen, joka käyttää somea, kun että se toinen ihminen tekee sitä samaa urheilulajia tai urheilee ylipäätänsä, tiedätkö? Mulla on ristiriitainen suhde someen. Et kyllä se mahdollistaa paljon hyviä asioita. Se on esim. Mahdollistanut sen, että Suomi sujuun toiminta on kasvanut. Ja mä oon sitä kautta tutustunut paljon hienoihin ihmisiin ja järjestänyt tapahtumia, jonne on saatu yleisöä. Ja somen avulla mä oon oppinut paljon. Mutta sitten tosiaan niin se vie tosi paljon aikaa. Se vie myös semmoista näkymätöntä mental energy. Eli vaikka mä tekisin jotain muuta, niin saattaa miettiä, että hei, tästä se on hyvä somepäivityksen. Tai okei, mitenköhän se mun aikaisempi somepäivitys menestyy. Ja mikko se ei kerännyt paljon tykkäyksiä. Ja niin kuin kaikkea tämmöistä, niin kuin, jotka sumentaa sun ajattelua. Läsnäoloa. Ja heikentää sun läsnäoloa. Mm. Että niin kuin, kyllä mä sanoin, että jotkut huippuluokan taiteilijat ja tiedemiehet, kuten Einsteinit ja Van Goghit ja tämmöiset tyypit, niin jos niillä olisi ollut some, niin mä en tiedä, että olisiko tämä maailma näin edistynyt paikka. Mm. Että koska se, että sä saat tehty jotain oikeasti merkittävää elämässä, vaikka taideteos tai niin kuin scientific breakthrough, niin se vaatuu semmoista oikeasta keskittymistä. Paneutumista tai sellaista niin kuin, blokkaamista muilta ärsykkeiltä, koska somessa tulee tosi paljon ärsykkeitä. Jokainen vähän niin kuin promoo itseään. Meillä ikinä, tiedätkö, mä mietin tota, että okei, toi itsensä promoominen, mä oon tehnyt tällaisia kelailuja, että okei, what's up with that? Mutta eikö se ole se sama, kun menee johonkin kylän, tiedätkö, tapahtumiin, häihin tai johonkin sellaiseen, missä tulee kaikki niin kuin sun tietyn kaikki niin kuin, tietyn piirin ihmiset tulee siihen ja sitten pitää niin kuin, näyttää, no hei, mä oon aloittanut uudessa työpaikassa, mä teen tätä ja mun lapsi harrastaa tota ja sitten mä oon löytänyt tämän uuden joogajutun, tiedätkö, mun mielestä jooga on ihan sika nice ja ei siinä mitään, mutta me ollaan aina tehty tota ihmisenä. Nyt me tehdään sitä vaan niin kuin, tosi erilaisessa muodossa, I guess sen takia sitä kutsutaan social media, mutta tuoksi se samanlaista ahdistusta,
tiedätkö se, että mä näen, että joku on rannalla jossain pitämässä good time tai ajaa Lamborghini tai tällaista, se tuo tietynlaisen ahdistuksen, mutta tuokahan noi sosiaaliset tilanteet myös samalla tavalla, tai onko toi jotenkin erilaista? Mä veikkaan. Onko sulla mitään pohdintoja tuosta asioista? Toi sosiaalinen media, niin siinä on tota samaa, kun että sä menet vaikka jonnekin tapahtumaan ja kerrot, että mitä sulle kuulee ja tälleen. Mutta sitten siinä on niin moni eri juttu, jotka vaikuttaa, että niin kuin, sitä kannattaa pohtia, koska kun mä julkaisen jotain sinne someen, niin sitten on pohdittava, että niin kuin, mitkä mun motiivit on. Niin kuin, haluanko mä levittää tietoa? Miksi mä haluan levittää tietoa? Vai haluanko mä vaan niin kuin validaatiota mun seuraajakunnalta? Miksi mä haluan validaatiota mun seuraajakunnalta? Niin kuin, siinä on aina niin kuin useat kerroksia, miten mennä. Ja sitten siinä on vielä se yksityisyys muun muassa. Joitain ihmisiä kiinnostaa enemmän, joitain vähemmän. Jotkut ei julkaise mitään someen, joillain ei ole someprofiileita. Kun taas sitten toiset jakaa koko elämänsä kaikki sijaintitiedot ja tälleen sinne. Mm. Ja sitten niin kuin, sit voi miettiä, että sä ruokit Facebookin vaikka niin kuin tienaamista. Sä tuotat sinne sisältöä ilmaiseksi, jonka väliin tungetaan mainoksia, joka tekee Facebookista rikkaa. Mm. Siinä on monia niin kuin juttuja, jotka voi ottaa huomioon ja joita kannattaa pohtia. Mutta jos niin kuin ihan niin kuin pintatasolla, niin, niin kuin, mikä on se tavoite? Mm. Niin kuin, mitä sä haluat saada aikaa? Okei, sä haluat saada yleisöä Khan Visionille. Mm. Mikä on se tapa saada? Jos sä laitat kuvia itsestäsi, niin saa enemmän näkyvyyttä kuin jos sä laitat kuvia kupista. Okei, laita kuvia itsestä, sä pääset kohti tavoitetta. Mm. Niin kuin simple as that. Sitten on niin kuin tämmöisiä niin kuin mental blokkeja. Et vitsi, kun ei haluaisi tuoda itseä esille, koska tiedätkö näin ja tälleen. Niin sitten nekin mental blokit pitää avata ja selvittää, koska muuten ne on hähmäsiä. Että niinku, et joku mua nyt estää tekemästä tämän asian, mutta mä en ihan niinku saa käsitystä, että mikä. Mm. Mm. Se on itsensä tutkiskelu ja semmoinen niinku selvittää niitä motiiveja. Se on joskus tosi epämukava se keskustelu. Tai tiedätkö se, niinku, että joutuu kaivaa ja selvittää. Niinku, että esimerkiksi markkinoinnissa. Silleen, että kuka on mun se ideaali henkilö, jolle mä myyn sitä, kuka se on, se asiakasprofiili tai tämmöinen asia. Se oli mun mielestä tosi ahdistavaa, tiedätkö, niin kuin ajatella silleen, että no, kuka se on, en mä tiedä. En mä halua niin kuin miellyttää tiettyä ihmistä, tiedätkö, mun toiminnalla. Mutta kuitenkin siellä on semmoinen tietty kategoria, tai ehkä siinä on niin kuin monta kategoriaa, ja sitten pitää katsoa, mikä se yhteinen asia on, ja sitten niin työstää vähän niin kuin sitä podcastia tai tuotetta tai mitä tahansa palvelua siihen kohti, että mikä on se isoin tarve tai mitä mä myyn niin kuin erilaisena asiana. Mutta se keskustelu ylipäätänsä, että vaikeat keskustelut ja yleensä vaikeista keskusteluista saa jotenkin enemmän asioita irti. Mä haluan heittää yhden tämmöisen ajattelumallin. Joo. Tää on yksinkertaistettu, eikä tää ihan välttämättä mene just näin, mutta tää auttaa niinku hahmottaa asioita. On taide ja on viihde. Mm. Haluatko tehdä taidetta vai haluatko tehdä viihdettä? Taidetta, niin sit sä oot silleen, että sä teet niin kuin ääripää on se, että just mitä sä haluut, sä vaan ilmaiset ittees. Kanye West on hyvä esimerkki, että niin kuin, hän on vaihtanut monta kertaa tyyliään, eikä häntä niin suoranaisesti kiinnosta pitää sitä yhtäläisyynä, että se miellyttäisi sitä hänen nykyistä kuulijakuntaa. Niin hän on taiteilija. Mm. Okei, okay, että sä teet taidetta. Ja you do you. Mm. Sitten toinen ääripää on viihde. Ja viihde on just se, että sä vaan maksimaalisesti yrität miettiä, että mikä tiet sä lyö läpi, mikä lähtee viraaliksi, mikä iskee ihmisiin niin kuin kuuma veitsi voihin. Mm. Ja niin kuin, sit se on, niin kuin, se on spektrumi, että se on kaikkea tuolta väliltä ja missä kohtaa spektrumia sä oot. Mm. Et,
mä väitän, että mun heikkous markkinoijana on se, että mä oon liian lähellä taiteilijaa. Mm. Et, esimerkiksi mä tunnen vetoa synkkään niin kuin visuaaliseen materiaaliin. Esimerkiksi katsot Instagramia, siellä on ihmiset nauraa salaateille ja on hedelmiä ja on rantoja, on auringonlaskuja, kaikkea kaunista ihanaa. Mm. Mä oon taas silleen, että nuoresta miehestä lähtien niin piirtänyt logon täyteen, tiedätkö, metalliketjuja ja liekkejä ja pääkalloja. Ja sitten kun mä näen jonkun pääkallojutun tai jonkun tosi raffin betonihömmeli, tää on mageeta. Mut sit niinku se massa, jota pitäisi sit miellyttää, se ei resonoi samalla tavalla, koska suurin osa ihmisistä, niihin vetoo ne tietot jutut. Vähän niin kuin ravinnossa, ihmisiin vetoo suola, sokeri, rasva. Sama toimii taiteessa ja viihteessä, että tietyt mekanismit vaan iskee niin kuin neihin. Noin. Toi oli tosi hyvin sanottu toi asia. Ja jotenkin vaikka on tietänyt, mutta ei ole yhdistänyt noiden niinku suhdetta toisiinsa, varsinkin tuon taiteen ja viihteen. Ja, mutta yksi tuu vähän välillä. Ei mitään. Jos puhutaan Suomi sujuusta, niin, niin kuin siinä se just onkin, että mun ei tarvitse tehdä viihdettä. Vaan niin kuin, tietenkin mä mietin, että on hyödyllistä niille ihmisille, jotka tätä niin kuin seuraa ja jotka tulee meidän tapaamiseen. Mutta esimerkiksi mä julkaisin ihan mitä huvittaa sinne someen, eikä mun tarvitse miettiä, että tuoksi tämä kuinka monta mainosnäyttöä, että mä saan rahaa. Vaan niin kuin, no, pidetään, että mulla on päivätyö ja sitten mä niin kuin vapaa-ajalla teen niin kuin taidetta ja ilmaisen itteeni. Ja se on niin kuin yksi, mikä kannattaa huomioida, jos just haluaa luovasta työstä tehdä ammatin. Että niin kuin, haluatko sitten lähteä miellyttää semmoista porukkaa, että sä saat sitä rahaa. Tuo on tosi klassinen niin kuin haaste, kun tekee luovaa duunia. Ja onko se periaatteessa niin kuin arvokysymys osittain? On. Esimerkiksi niin kuin klassinen niin kuin, esimerkki. No klassinen esimerkki, otetaan vaikka musiikista. Se, että kertosäkeet lauletaan. Ja sitten siinä on vähän niin kuin tiettyä poppimaisuutta. Se menet kohti viihdettä yleensä. Versus se, että sitten noi elementit jätetään pois, se on se katuuskottava, joka niin kuin vetoaa marginaali, jotka ei halua olla valtavirtaa. Ja nyt puhutaan taas hipsterästä melkein. Hyvätkö? Että sitten tietenkin arvokysymys myös, niin kuin, haluatko käyttää markkinoinnissa painaa niitä jokaista nappulaa, jotka saa sen ihmisen ostamaan? Onko se eettistä? Klassinen just se, että haluatko käyttää sen vähäpukeisiin ihmisiin sun markkinoinnissa? Koska se vetoo meidän niin kuin primitiivisellä tasolla. Sitä on vaikea niin kuin olla reagoimatta siihen. Esimerkiksi jos sä mietit elokuvien trailereita, siellä on aina semmoinen 2-3 intiimiä kohtausta. Ihan vaan, että ne herättää meidän primitiiviset vaistot. Että niin kuin tuon leffa voisi katsoa. Mä tykkään itse asiassa vanhoista leffoista, koska niissä ei tuotu sitä intiimikohtaa niin paljon. Esimerkiksi Mafia-veljeksen siinä leffassa, silleen, vaikka siinä kävi ilmi niin kuin juonessa, että okei, miehellä on enemmän kuin yksi suhde ja tiedät, se tekee kaikkea, mitä tekee. Mutta sitä ei niin kuin pahemmin silleen näytetty, tiedätkö, niin kuin niitä itse akteja. Taas nykyään on niin kuin visuaalisesti niin kuin stimuloidaan sitä tosi paljon. I mean, I guess jokainen tyllään, mutta mun mielestä se ei niin kuin ole, mun mielestä se on waste of time. Tiedätkö, niin kuin, what I'm doing here? Niin kuin, että nämä niin kuin bängii tuossa. Okei, no katsotaan nyt 2 minuuttia, kun noi bängii. Onpas mielenkiintoista. Tiedätkö, niin kuin, miten toi liittyy tähän koko juoneen? Sä voit vaan sanoa sille, että okei, they have a romantic relationship. But that's me as a person, tiedätkö. Niin vanhat leffat tuli vaan mieleen, kun tuossa seksi myy. Ja ehkä sen takia, jos mä olisin kaunis nainen, niin ehkä tämä toimisi paremmin. Ei, mutta siis sä voit mennä sinne sosiaaliseen mediaan, niin nämä tietyt Instagram-vaikuttajat, niin ne joutuu tekemään tiettyjä juttuja, että ne saa seuraajia ja tykkäyksiä. Ja se on arvokysymys. Haluatko näyttää sitä osaa sun kehosta vai et? Niin joo. Se on missä vaikea. Se raja on? Jokainen kai määrittää sen rajan itse omalla tavalla.
Ja on hyvä olla rajat. Asiassa on hyvä olla aina rajat. Jos sulla ei ole rajoja, niin sit sä meet ottaa selfieit jossain Eiffeltornin huipulla. Se ei ole hyvä juttu. Se on hieno juttu, jos se toimii ja pääset sieltä pois, mutta sit, jos se on just se viimeinen kerta, kun sä tiput sieltä vai? Jep. Niin, näetkö se? Niin, se on rajakysymys taas, että hei, mihin pilven piirtää ja mä pistän sen rajan. Tai no mä mietin tätä, että niinku just tapahtuu joku onnettomuus, sä oot ekana paikalla, sä rupeat kuvaa sitä onnettomuutta, kun joku on niinku käsi irti. Ja sit sä jaat sen jonnekin Twitteriin ja saat tykkäyksiä, kun sä olet eka. Siinä alkaa katoa ihmisyys siinä kohtaa. Ja some, niin kuin just, siinä on tosi vahva dark side. Niin kuin, et... Osittain siinä on se hyvä puoli, että Floyd, ei Floyd Mayweather, vaan Floyd, George Floyd, niin kuin tollaiset keissit taas tulee niin kuin esille. Mutta sitten on, niin kuin, mä en sano, että tämä henkilö, joka kuvasi sitä, mutta on niitä ihmisiä, jotka vaan kuvaa silleen, että oh, look, I got viral, tiedätkö, niin kuin, että tämä pääsi johonkin, mikä se yksi oli, All Star, joku Hip Hop Star tai joku tämmöinen. Mä muistan joku Instagram page, johon tuli just kaikki sellaiset, että joku lyö toista, että takaa tai jotain tollaisia. Kaikki vaan, ooo, tiedätkö, snap ja tällaisia. Mikä on tosi viihdyttävää siinä mielessä, niin kuin viihdearvona, jos sä unohdat sen, että joku pahoinpitelee toista henkilöä, niin se on niin kuin silleen, että koska sä et näe hirveästi, niin kuin, no riippuen vähän missä sä asut maailmaa, että näet sä niin kuin väkivaltaa joka päivä tai silleen, niin se on tietyllä tavalla viihdyttävää. Mutta siis silleen toi, että on joukko ihmisiä, jotka on venaamassa sitä, että hei, jotain tapahtuu, silleen melkein niin kuin trigger finger, tiedätkö, silleen, niin kuin, että toi on, en mä tiedä, mä en ole itse pystynyt, niin kuin, ehkä mä kuulun itse sellaiseen kategoriaan, että okei, tää hetki, niin kuin sulki on silleen, hei, tää spotti, tää hetki, ja vitsi, tää on makea, mä otan kuvan tästä ja maailman kanssa, mutta sit toi kategoria, mistä me puhuttiin, niin se on ehkä semmoinen mä sanoisin, että se ei ole healthy way, niin kuin healthy relationship somen kanssa. Sä et tee mitään itse oikeasti, että sä niin kuin tuot itseäsi niin kuin parempana. Sä et ole parempi somettaa, vaan sä etit sellaista niin kuin quick fixia tai semmoista nopea. Okei, sä saat yhden postauksen, tiedätkö, it went viral, mutta mitä sen jälkeen? Niin kuin, kuitenkin, jos sä haluat olla hyvä jossain asiassa, yleensä se vaatii tietynlaista niin kuin pitkäkestoisuutta ja pitkäjänteisyyttä tai semmoista, että jatkuvasti tuot kameran siihen, pistät mikin siihen, painat record. Siinä on semmoinen tietynlainen repetition elementti. Tämä on niin kuin tosi keskeneräinen ajatus, mutta mä heitän tämän ilmoille. Go for it. Et tietenkin ihmisillä on eri arvomaailmoja, mutta mua kiinnostaa se, että onko joku asia absoluuttisesti hyvää. Niin kuin katsoo tästä kuvakulmasta, se on hyvä. Katsoo tosta kuvakulmasta, se on hyvä. Sille esimerkiksi, sanotaan, että mä oon aiemmin opettanut somemarkkinointia ja niin kuin kannustanut ihmisiä somea, niin kun mä katson tästä kuvakulmasta, se on hyvä juttu. Mutta kun mä katson tästä kuvakulmasta, se on huono juttu. Että niin kuin se, että sanotaan, että joku yrittäjä niin olisi voinut tehdä kunnon myyntityöt, palvella asiakkaita paremmin, niin sitten yhtäkkiä se käyttää liikaa aikaa somessa ja sitten se jää somekoukkuun. Ja tälleen tietenkin suunnilleen mikään asia ei ole absoluuttisesti hyvää, vaan kaikki on niinku harmaata loppupeleissä. Mutta niinku esimerkiksi kielissä mua kiinnostaa se, että siinä ei ole semmoista selkeä dark sidea just. Et niinku se, että joku, sanotaan, maahanmuuttaja oppii suomen kielen hyvin, on absoluuttisesti aika hyvä juttu. Et niinku, kun taas se, että joku oppii niinku vaikka somemainonna, sitä voi käyttää sitä voimaa hyvään tai pahaan. Sä voit myydä jotain just todella laadukkaita kahvinkeittimiä, jos on 10 vuoden takuu, niin ihmiset ei osta jotain krääsää, joka hajoaa 2 vuodessa. Hyvää duunia. Mutta sitten joku, niin kun sitä voi käyttää myös, että sä markkinoit jotain ihan jäätävää niin kun turhaketta, ja sitten se on huono juttu. Tai sitten, että sanotaan, että tietty tuote, tässä on enemmän katetta, mutta mä myyn tämän, vaikka mä tiedän, että tämä on ehkä 5. hyvä, tai tämä ei se kuulu hyvää kategoriaan. Niin kuin, että siinä sä teet semmoista arvokysymystä. Että sä et ostaisi itse, sä et myy tätä sun äidille, mutta sit sä myyt jonkun toisen äidille, tiedätkö? Hyvällä, no ei hyvällä omatunnolla toivottavasti. Niin, mutta kielessä ei ole sitä.
Niin, että ihmiset osaa kielen. Niin kuin... Sä opetat toiselle kielen, se jos niin kuin laiton, tai silleen, että jos sä myyt jopa, niin sä voit myydä laittomia asioita, right? No sekin on. niin kuin kielen ei assosioida pahemmin sitä. Ehkä jos sä opetat kirosanan, mutta taas onko kirosana nyt maailman loppu, sä voit päättää itse, käytät sä sitä tai et. Se on hyvä tiedostaa, että okei, tää henkilö, niin kuin, tää on vihanen mulle. Tuohon niin kuin asiaan liittyen kirosanat, semmoinen vähän niin kuin kielen tabu, right? No siis riippuu vähän spektrumissa ja tabuuskin on varmasti omat spektrumit. Kuinka paljon ihmiset, jotka ei puhu suomea, haluaa oppia niin kuin kirosanoja? Tai onko se semmoinen asia, niin kuin, että hei, opeta mulle ekaksi kirosanat. Kun muistin, että itse oli skidi ja sitten vaikka oli venäläinen kaveri tai somalialainen tai arabi, sille, että hei, mikä tämä sana on teidän kielellä? Hei, opeta mulle jotain makeita sanoja, niin kuin puhutaan kirjasanoista. Onko toi vaan semmoinen lasten juttu? Näkyy sitä niin kuin näin vähän aikuisissa opiskelijoissa, kun sulla on kuitenkin ne, suuri osa niistä on, olettaisin, että 18 yli. On kyllä. Ei ole tullut kyselyitä, että opeta mulle kirjasanoja. Tietenkin, kun mä oon ollut ihmisten kanssa tekemisissä, niin jotkut on oppinut ne ekana ja jollekin opetettu ja ne heittelee niitä ilmoille. Ja sitten on tiettyjä tosi stereotyyppisiä kirosanoja suomen kielessä. Mutta mulla itse on taas se, että mulla on niin vahva kasvatus ollut pienestä antikirosana, että mä en kiroile, niin sitten mä oon niinku kokonaan sivuttanut sen kategoriaan. Että se ei niinku millään tavalla ole osa mun puhetta tai opetusta, ja sitten niinku mä en edes reagoi siihen. Onko se arvokysymys? Nyt kun me puhuttiin arvoista, niin oli mielenkiintoinen. Se on arvokysymys. Että esim. Mä tykkään myös opettaa ihmisille suomalaista kulttuuria, mutta mä en halua esim. Alleviivata tiettyjä suomalaisen kulttuurin piirteitä positiivisessa valossa. Yksi esimerkki. Puhuttiin aikaisemmin siitä alkoholista. Niin. Oh man. Ihmiset niin kuin mediassa fiilistelee, että Suomi on tunnettu, kun Tanskalla ja Ruotsilla on hygge, niin meillä on kalsarikännit. Ja jengi on sille, että Suomi mainittu jossain englantilaisessa lehdessä. Tämä on magea juttu. Niin. Ottamat liikaa kantaa siinä mielessä, että niin kuin, mä en ole ikin koittanut kalsarikännejä. Mä en tiedä, kuinka mageeta se voi olla tai kuinka hyväksi se voi olla yhteiskunnalle, että jengi vetää niitä. Mutta mä oon skeptinen. Että niin kuin toi on merkki syrjäytymisestä. Ei tulisi fiilistellä, koska se, että mediassa fiilistellään antaa semmoisen epäsuoran hyväksynnän, että hei, teidänkin kannattaisi ehkä kokeilla tätä juttua, joka ei ole ihmiselle terveellinen eikä yhteiskunnalle hyväksi. Niin. Tossa ehkä yksi käytännön esimerkki niin kuin arvovalinnasta, että kun joku toinen suomalainen taho voisi fiilata sitä, niin mä en nosta semmoista mainintaa jalustalle. Paitsi nyt sä periaatteessa. No nyt mä nostin sen, mutta mä nostin sen ja mä tein mun mielipiteen selväksi. Mä en itse suosittele kellekään kalsarikännejä. Mun mielestä se on huolestuttava harrastus. Mikä kalsarikänni tarkoittaa jollekin, joka on niinku... Oletetaan asuu vaikka ulkomailla ja opiskelee suomen kieltä ja kuuntelee tällaista huonoa suomea, mitä mä puhun. Aika paljon finglishia, mutta kuitenkin, mikä kalsarikänni tarkoittaa? No siis, mun käsitys on se, että sä et laita kunnon vaatteet päälle, että sä oot vaikka kotivaatteessa. Ja sä rupeat yksin juopottelemaan kotona, juomaan sen verran alkoholia, että alkaa päässä tuntua. Joo, kalsarikännit. Mä veikkaan, kalsarikännit. Mä veikkaan, että siinä on sellainen täys hedonistinen nollaus. Puhutaan monesti, että kännistä puhutaan nollauksesta, että nollaa ajatukset. Niin ehkä se on se pointti, että ketään himassa mä voin olla just silleen, mitä mä oon ja juon. I mean, mun mielestä ei, niin kuin päihteet yleisesti ei ole niin kuin hyvä asia, tiedätkö, niin kuin se vaikuttaa unenlaatuun ja uni on niin kuin ruokaunien liikkuminen on tosi niin kuin semmoisia keskeisiä hyvinvointiin ylipäätänsä. Ihan sama, että tavoittelet sä niin kuin
enkko jossain mäkihypyssä tai, tai jossain juoksussa tai tälleen, mutta ylipäätään se, että voi hyvin, niin se tarkoittaa, että on nukkunut sen 8-9 tuntia tai 7-9 tuntia, jotain siltä väliltä riippuen ihmisestä. Joo. On saanut oikean määrä kaloreita ja mieluiten se kalori on just sellainen, mikä sopii sun metabolismiin. Okei, okay, koska ihmisiä on erilaisia, niin ei voi sanoa kyllä silleen, että okei, okay, että sä oot vaan vegaani tai syöt vaan niin kuin lihaa tai tälleen. So, jokainen meistä on vähän yksilöllinen. Ja sit uni. Uni on semmoinen, että okei, okay, paljon sä tarvitset sitä. Sori, liikkuminen taas toinen asia. Mutta siis alkoholin vaikutus uneen on tosi paha. Ja myös niin kuin kannabismin ja nikotiinin, kofeiinin, kaikki tällaiset asiat. Mä oon taas vähän tämmönen kusettaja, kun mä juon taas kahvia ja tarjon kofeiiniä ihmisille. Haluatko paljon saada kofeiiniä, bro? Mutta tota, siis I think that's not a good thing. Mutta ihmiset, me elätään tietysti ristiriidassa itsemme kanssa. Toi on semmonen asia, minkä mä oon kuullut sulta, aina kun mä tuun avautumaan maailman ongelmista sun luo. Että silleen, miksi ihmiset tekee näin, näin. Sitten sä oot aina sanonut mulle, että hei, ihmisillä on taipumus aina elää pienessä ristiriidassa. That's just life. Jossa katsotaan olen aina kävelevä paradoksi. Jep, jep. Ja sit mä oon silleen, hey, that's kind of true. Tiedätkö, en mä tee aina niinku fiksuja valintoja. Joskus mä saatan vetää niinku tosi paljon jätskiä tai jotain sellaisia asioita, vaikka mä tässä niinku puhun terveellisistä elämäntavoista ja sellaisista asioista. Mut sit se, niinku, ehkä se pointti, mitä mä halusin tuoda tuossa esiin, on silleen, että alkoholin vaikutus uneen pienessä määrässäkin on tosi paha. Ja jos sä et nuku oikeasti hyvää ja deep sleep, se vaikuttaa sun vireystilaan, se vaikuttaa silleen, että miten sä koet elämää ylipäätänsä, niin kuin, ja ehkä se ei ole niin kuin, hyvä asia. Mutta sen mä sanoin, että yksilötaso ja sitten yhteiskuntataso, niin mun mielestä just hyvä miettiä eri niin kuin valintoja ja tapoja toimia yksilötasolla ja yhteiskuntatasolla. Et niin kuin, nyt kun on tämä poikkeustila, niin siinä on ollut se hyvä puoli, että baarit joutuu laittaa niinku hanat kiinni kympiltä, niin ihmiset aloittaa juhlinnan aikaisemmin ja ne menee nukkumaan aikaisemmin. Mm. Ja todennäköisesti saa enemmän unta. Niin, mutta se unen laatu on ehkä se no, juttu siinä. Mutta jos ne juo vaan vettä siellä baarissa, niin ehkä sitten. Niin, ja sitten mä ymmärrän kuitenkin se, että huumausaineilla ja alkoholi jotenkin laitetaan huumausaineiden ulkopuolelle. Tai päihde. Päihde. On paras sana. Päihde on, okei, okay, puhutaan päihteistä. Mm. Niin tota, nyt mulla lähti se ajatus, mutta jotenkin alkoholi pistetään semmoiseen omaan kategoriaan, semmoiseen vähän hyväksynnällisempään kategoriaan, mutta silleen, se positiivinen asia minun piti sanoa, että ihmiset jotenkin, se on icebreaker joillekin ihmiselle, tiedätkö, että hey, you calm your nerves down, tiedätkö, sä oot vähän sen chillimmässä olotilassa, heittäytyvämmässä olotilassa, pystyt olla vähemmän kulissit päällä, tiedätkö, okei, nyt me juodaan, nyt on se epävirallinen, nyt me voidaan olla silleen, mitä me halutaan olla. Nyt me voidaan päästä vähän enemmän sellaista niin kuin omaa, tiedätkö, semmoista luovaa puolta, unrestricted, uncensored, tiedätkö, osa meistä. Hei, nyt lapset on mennyt nukkuun, nyt me voidaan niin kuin aikuisten aika, tiedätkö, nyt ollaan mitä aikuiset me oikeasti ollaan, ei tarvitse enää näyttää semmoista tiettyä puolta itsestään, että se antaa semmoisen tietynlaisen hyväksynnän sellaisille, että jos mä teen nyt tosi outoja asioita versus jos mä teen päihtyneenä outoja asioita, niin se on jotenkin hyväksytympää tietyllä tavalla. Sitä voi käydä sosiaalisesti. Blame it on alcohol. Niin, niin. Ja sama käy myös kahville. Blame it on coffee. Kun on tarpeeksi paljon kofeiinia kehossa, niin saattaa just vähän tehdä, tai kun on niin paljon energiaa ja semmoista meininkiä, niin saattaa tehdä tyhmiä juttuja. Onko mä tehnyt tästä tyhmiä asioita? Oh my god. Ei. Mutta siis I'm just joking. Että tiedätkö, kun se ihmisen hallinta, päihteet vaikuttaa siihen, niin kahvi ja kofeiinikin, niin sä saatat puhu ohi suun, kun sulla on niin kova meininki, versus se, että sä oot just tosi zen, sä oot juonut jotain kofeiiniton teetä, niin sit sä puhut niin kuin harkitummin, niin kuin sitä mä oon miettinyt joskus. That makes sense. Makes sense, mutta tota, mut siis, jos siinä on jotain positiivisia puolia, niin siinä on ehkä just se, että jotkut ihmiset kokee, että ne pystyy vähän sen niinku
bondaa paremmin, tai semmoinen tietynlainen. Mutta siis mä koen silti, että olisi ehkä parempi tehdä sitä ilman sitä, koska se on se todellisuus. Se todellinen minä on silloin, kun muhun ei ole vaikuttanut stimulantteja, erilaiset stimulantit. Niin se on niinku pure you, without, tai silleen ilman mitään vaikutuksia. Mutta sitten taas, onko sitä olemassa, se syöt tietynlaista ruokaa, se vaikuttaa myös sun oloon ja tällaisiin asioihin. Nyt menee monimutkaisesti. Niin se menee monimutkaisesti. Että kuinka, what is the real you? It's the rabbit hole, when man. When I can see him. Niin, mutta ehkä mun pointti tässä on silleen niinku the, niinku aineen alasena, you are not real you, I guess. Mutta siis se on just näin, että kaikissa päihteissä on varmaan jonkin näköinen positiivinen puoli, jota voi käyttää tiettyyn käyttötarkoitukseen, tietyssä hetkessä, tietyssä kontekstissa. Mutta sitten, jos halutaan analysoida sen niinku isossa kuvassa, sen hyötyjä ja haittoja, ja sitten niinku ne menee miinukseen, ja itse asiassa mä katsoin Netflixissä sellaisen dokkarin, missä ne puhuu, että Briteissä ne on laskenut sitä arvioituu määrää. Mäkin katsoin sitä dokkaria. Mä en muista, katsoinko mä sen kokonaan, kun mä nyt hommasin uudestaan Netflixin ja aloin katsoa sitä. Mä oon ehkä nähnyt tän. Okei. Okay. Mä en oo aikaisemmin nähnyt. Okay. Mikä oli hauskin, siinä on muslimin niminen äijä, joka tehtää puhuu juomisesta ja sit se itse juo siinä. Mikä sen nimi oli? Se oli joku Javed jotain. Javed joku. Mut siis se oli kyllä aika, niin kuin, mä veikkaan, että se oli ehkä Pohjois-Afrikkaa tai alright, sitten mä veikkaan, sen piirteet näytti niin kuin marokko-algerialaiselta. Mutta voi olla, että se ei ole muslimi, ja vaikka se olisi, niin ei se tarkoita, että kyllä jotkut muslimit juo. Se ei kuitenkaan, niin kuin, ehkä islamuskot ei niin kuin hyväksy sitä, mutta silti jotkut juo. So, you know, it is what it is. Mutta se oli silleen niin kuin huvittavaa, ja mä mietin just siinä, että onko siinä joku henkilö, joka ei juo, koska se sanoi, että se nimi on Javed jotain. Ja sit mä oon silleen, että I like to drink, mate. Sitten mä oon silleen, cool. Mä oon silleen, it makes more sense, koska tiedätkö, kun mä puhutaan, tai sä puhut, sä et juo, mä en juo. Ja sit on vaikea, että silleen puhuu alkoholista, kun ei itse niinku juonut. Mutta on kuitenkin nähnyt sitä niinku kolmantena persoonana. Ja kyllä sen perusteella voi antaa jonkun, tai tehdä mielipiteet. Ja jokaisella meillä on mielipiteet, tiedätkö, asioista puolin ja toisin. So it is what it is. Sen mä kyllä sanon, että mua kiinnostaa just se, että sä voit katsoa asiaa subjektiivisesti ja objektiivisesti. Ja tosi monilla ihmisillä on, tai niin kuin, ottamatta kantaa mun näkemykseen, niin sitten ne, jotka käyttää alkoholia, niillä on monesti subjektiivinen näkemys siihen. Ne kaikki omat muistot ja tarinat ja hetket ja tälleen, joka sumentaa sitä, kun lähtee vertaa objektiiviseen. Joka on just se, että niin kuin, okei, mitä se tekee sun unelle? Paljon se johtaa niin kuin väkivaltarikoksiin ja auto-onnettomuuksiin. Dataan, statistiikka. Dataan, just näin. Mikä on objektiivinen. Niin, jos on. Niin. Tämä menee taas. Mutta siis niinku, mut niinku oletetaan, että tämä data pitää paikkansa, niin sen perusteella voidaan tehdä ratkaisuja. Ja mua esim. Kiehtoo oli yksi niinku tubettaja, joka dissasi kahvia. Ja olisi kiinnostava pelata läpi skenaario. Mä siis itse ajattelin, että kahvi on päihde. Se on vaan laillinen päihde, niin kuin alkoholi, jota on vielä vähemmän rajoitettu kuin alkoholia, jota on, niin kuin, että sä et saa sitä ysin jälkeen ja niin edespäin, ja alaikäiset ei saa. Niin että jos pystyisi simuloida yhteiskunnan, jossa ei ole kahvia tai kofeiiniä käytössä, niin esim. Miten se vaikuttaisi meidän hyvinvointiin ja tuottavuuteen? Koska moni, mä näkin se, että ne, jotka on vähän niin kuin kahvikoukussa, niin niiden tuottavuus perustuu, ne on niin kuin riippuvainen tästä päihteestä, mutta jos ne ei olisi ikinä ollut koukussa siihen, niin olisi sen niin kuin neutraalin tilan kautta pystynyt olemaan mahdollisesti jopa niin kuin aikaansaavempia. Että tuottava on vähän kylmä tämmöinen termi, mutta aikaansaavempia, koska se ei niin kuin perustu siihen, että sun pitää käydä keittää jotain mustaa litkua. Tästä voi aina mennä rabbit holeen silleen, että okei, pitääkö ihmistä olla tuottavia, bla bla bla, ja mitkä sekin on oikein. Sekin on erittäin hyvä kysymys. Niin, ja ja siis toi on tosi tärkeä kysymys, kun puhutaan esimerkiksi siitä kalsarikännistä, että mikä on elämän tarkoitus. Että jos elämän tarkoitus on pitää hauskaa, ja susta on hauskaa vetää kännit yksin kalsarit päälle himas, niin sit se on about siinä vaiheessa niinku ok. Mutta jos niinku sun näkemys elämän tarkoituksesta on vaikka just olla mahdollisimman tuottava, joka on sitten tämmöinen Uber
kapitalistinen markkinatalous, maksimaatio, ajattelutapa, niin sit sä oot silleen, että alkoholi heikentää, paitsi jos alkoholi viikonloppuna motivoi sua painaa ihan jäätävästi duunia MA-P95. Sittenhän se alkoholi on vaan ainoastaan stimulantti, joka niinku vie sitä tuottavuutta eteenpäin. Joo, totta. Mutta sitten siinä on se, että jos katsoo taas dataa, ja mä itse asiassa katsoin Rich Rollin podcastia, jossa oli yksi sellainen henkilö, joka puhui a beer a day semmoisesta konseptista. Ja, tai mä en muista, oliko se beer a day, mutta anyway, sillä on semmoinen niinku self-help-organisaatio, minkä se on niinku vähän niin kuin launchannut startuppina sinne vieraalla, mä en muista vieläkään sen nimeä, niin se puhuu siitä, että kuinka pahasti niin kuin a beer a day, mikä ei hirveästi mikä iso määrä juomaa, että se menee jopa niin standardien mukaan, että sä voit juoda päivässä yhden kaljan, semmoisen 33 millisen tai mikä se onkaan, niin sitten se niin kuin kertoo sen omista kokemuksista, että ennen kuin se teki sitä ja sen jälkeen, ja miten se, niin kuin, sen tuottavuus kasvoi ja sen grindaus kasvoi. Mutta sitten taas mennään takaisin tuohon, että mikä on se elämän tarkoitus. Sitten ehkä yksi vielä semmoinen kategoria, että missä niin kuin elät mahdollisimman hyvinvoivasti, make sense, silleen, että sulla on hyvä olla henkisesti, fyysisesti, materiaalisesti. Silleen, niin kuin, että ei tarvitse olla, elää pitkäkestoisesti, tiedätkö? Silleen mahdollisimman eheesti, että silleen, että hei, optimoi itsensä, että mä pystyisin olla se 60, joka käy vielä lenkillä. Niin kuin joka toinen päivä, tiedätkö? Ja sitten syö silleen optimaalisesti. Niin mä mietin vaan tuossa, kun sä sanoit, että okei, mikä se elämän tarkoitus, niin kuin monille ihmisille se on se tuottavuus, toiselle se on se hedonismi. Ja siis itse asiassa niin kuin tosi vaikea sanoa, mikä on muiden ihmisten elämäntarkoitus. Mutta mä näkisin, että niinku, jos katsoo ympärille, miten ihmiset elää, niin se on sekoitus niin moni juttu. Että siinä sekoittuu se, että mä haluan olla tuottava, mutta mä haluan myös nauttia elämästä. Ja sitten mä haluan olla myös hyvä ihminen jonkinnäköisen moraalikäsityksen mukaan. Ja sitten tulee semmoinen oma sekamelska, ja sitten se on se ihminen. Ja siksi me ollaan myös niitä paradokseja. Me ollaan jatkuvasti pienessä ristiriidassa. Just näin. Ehkä jos mun pitäisi kuvaa Zäki yhdellä sanalla, niin se on mulle tulee aina mieleen toi. Ja mä käytän tota sanaa itse asiassa tosi paljon. Että me ollaan jatkuvasti pienessä ristiriidassa. Että aina kun sä löydät jonkun pienen ristiriidan, älä ylläty. Koska sä oot itsekin pienessä ristiriidassa itses kanssa. Mutta yksi niinku on just mielenkiintoinen se, että mun mielestä on tosi hyvä hyväksyä se ristiriita. Koska jos sä yrität fiksaa sitä ristiriitaa ja olla niinku consistent, eli niinku yhdenmukainen sun aiemman käytöksen kanssa, niin se voi tehdä susta niinku ihmisen, joka tekee tosi tyhmiä juttuja. Klassinen esimerkki on se, että joku ottaa tosi vahvan tämmöisen rockistara-taiteilija-identiteetin. Okay. Mä oon tämmönen taiteilija. Taiteilija-elämä, siihen kuuluu just se, että mä oon joka päivä jossain Kallion kuppilassa ja mä käytän päihteitä ja mä valvon myöhään ja niin kuin sä oot klisee. Epäterveellisellä tavalla, ainakin niin kuin mun näkövinkkelistä. Niin se, että sä haluat olla, kun taas sä voit rakentaa positiivisen identiteetin, jonka kanssa sä haluat olla yhdenmukainen, mutta sä teet välillä joustoa esimerkiksi. Okay. Mulla on tämmönen atleettinen, terveyskeskeinen identiteetti. Mä oon ihminen, joka urheilee ja pitää huolta mun kehosta. Mutta sanotaan, että jos on sukujuhlat, niin en mä kieltäydy korvapuustista. Koska sit taas, ottaen huomioon, että mulla on sosiaalinen olento, ihminen, niin jos sä oot sit liian tiukkapiponen niin kuin joka tilanteessa sen sun identiteetin kanssa, niin susta voi tulla erakko, kun ei kukaan jaksa olla sunkaan. Tää on kyllä totta. Ehkä semmoinen kysymys. Tämä on tosi henkilökohtainen. Sä agedit, jos sä et halua sanoa, tiedätkö, netin, tai silleen, että tämä menee nettiin. Kai sä tiesit, että tämä menee nettiin. Joo, tämä menee hyvä. Nettiin, jos sitä ikin saa pois. Kyllä sitä saa jotenkin pois, mutta riippuu vähän. Mutta anyway, ei mennä siihen. Niin mä haluaisin kysyä, että mikä sun mielestä on hyvä elämä, tai silleen, että millaista elämää sä tavoittelet, tai kun me puhuttiin noista erilaisista kategorioista, tiedätkö, että jotkut tavoittelee tätä, jotkut tavoittelee tällaista miksi, tollaista miksi. Mikä on sun miksi, mitä sä tavoittelet? Ei miksi, vaan M-I-X. Miksi? Good life. Good life. Nyt ollaan homma ytimessä.
se on jatkuvan tasapainon etsimistä, joka ei todennäköisesti tule tän elämän aikaan löytymään, mutta siihen on hyvä aina pyrkiä. Ja siinä on muutamia eri elementtejä. Niin kun mä heitän näitä lonkalta, että mulla ei ole silleen mitään maailman vahvin selkeää vastausta. Ei tarvikaan. Hyvä elämä. Yksi juttu on, että tekee mageet juttui hyvien tyyppien kanssa. Sitten on vielä semmoista, että ne on lämpimiä ihmisiä, että niistä välittyy semmoinen lämpö. Se on niin kuin yksi tärkeä. Sitten voi olla paljon niin kuin kavereita tälleen, mutta sitten, että niin kuin se oikeasti välittyy se lämpö ja niin kuin tämmöinen, niin se on yksi tärkeä. Sitten toinen juttu on niin kuin mulle se, että on fyysinen suorituskyky korkealla tasolla. Se, että pystyy liikkuu, hyppii, tekee keholla asioita ja lähtee vaikka juoksemaan yhtäkkiä pitkän matkan. Se on tosi tärkeää, eli fyysinen niin kuin suorituskyky. Taloudellinen, se, niin kuin, että ei tarvitse katsoa hintalappuja. Mm. Että ei tarvitse nyt miljonääri olla, mutta se, että just, jos haluaa jotain, niin sit voi ostaa sen. Pystyy ostamaan sen hintalaatu suhdeltaan parhaan asian. Joo. Eri asioissa. Kyllä. Sitten pääset, mikä kiinnostaa. Just näin. Mm. Se on ehkä hyvä. Mm. Sitten hengellinen puoli. Olen ehkä pohtinut just sen läpi, että mikä on tämän elämän tarkoitus ja mitä tulee kuoleman jälkeen. Mm. On suhde yläkertaan ainakin jollain tapaa pystyy kunnossa. Pystyy heittämään hyvät high fiveit yläkertaan. Ja pystyy sitten potkosta tyhjään, niin kuin pääsuorana. Että on miettinyt nämä jutut läpi. Tietenkin se, että sä mietit läpi, niin se pitää miettiä aika monta kertaa läpi ja se, että niin kuin sisäistää sen, että elämä tulee päättymään. Ja itse siis uskon, että tämä ei lopu tähän. Mm. Niin sitten saga continued. Niin sitten ne moraaliset valinnat, mitä tekee täällä, niin niiden takan pitää pystyä seisoa sitten jossain vaiheessa. Ja noikin asiat, niin kuin, joistain noista asioista silleen, että nekin vaihtaa tai saa uusia niin kuin vivahteita ajan kanssa. Kokemuksen kanssa, että okei, hei, mä haluun, okei, nyt mä en enää halukkaan punttaa, mä haluun vaan juosta enemmän, mä haluun katsoa, kuinka paljon pitkälle mä pystyn juosta, tai mä haluun nyt katsoa, kuinka hyvin mä venyn, ja mä vaan venyttelen, että ne jaksahtelee eri tavalla, niin kuin, riippuen ihmisestä, tai sul, et se ei ole niin, niin yksitoikkoista, tai vaikka sä pistät noi asiat silleen niin kuin kategoriana niin kuulostaa aika yksinkertaisilta, mutta sitten niissäkin voi pelaa. Niissä on tosi paljon nyansseja, että mun yksi hyvä ystävä tällä hetkellä, hänen tavoite, hän haluaa juosta puolimaratonin alle 1,5 tuntia. Ja yksi asia, mikä edesauttaa sitä, on, että hän tiputtaa painon alle 74 kiloa. Mm. Niin mä näen, että toi on elämän vaihe. Että niin kuin, sulla on se elämänvaihe, että sä keskityt juoksemiseen, sä oot vähän niin kuin slimmimmässä kunnossa, ja se tuo sun elämään semmoista merkityksellisyyttä, tavoitteellisuutta, kun taas sitten joskus elämässä on semmoinen vaihe, että sä oot isossa kunnossa, ja se on ihan kivaa. Ja joskus sä keskityt vaikka pelkkään jalkapalloa. Mm. Niin kuin sekin on yksi vaihe. Ja mitenkään, ei pysty sanoa, että kumpi on parempi kuin toinen. Tietyllä tapaa, vaan se on niin kuin omat merkitykset ja se on tosi yksikökohtaista, että ketä haluaa milloinkin tavoitella mitään, ei tossa ole niin, kuin niin right or wrong. Mutta mä pystyisin niin kuin allekirjoittamaan periaatteessa noi arvot tai noi asiat. Tai mun mielestä toi on sellainen, jos mun lapsi sanoisi, että hei, faija, tässä on asiat, mitä mä niin kuin tavoittelen. Mä sille, son, you're in a good track, tietsä, keep going on, tietsä. Vaikka ne vähän muuttuu, niin I think those are pretty healthy, niin kuin, tai semmoisia terveellisiä ajatusmalleja. Mä mietin vaan tuossa, että Suomi sujuu. Onko sulla millaisia tarinoita, että sä pääset tutustumaan niin paljon erilaisiin ihmisiin? Niin onko sulla mitään juicy story? Tiedätkö? Ei tarvitse tietenkään droppaa silleen, name droppaa ihmisiä tai kertoa etnisiä taustoja tai tälleen, jos et halua. Mutta millaisia tarinoita? Onko Suomi sujun kautta joku saanut jotain, tai onko se ollut semmoinen, niin, millaisia tarinoita ihmisiltä on siellä ylipäätään? No, siinä on monenlaisia ihmisiä on tullut matkan varrella vastaan,
jotkut käy siellä kerran, jotkut käy siellä yli 10 kertaa. Ja valitettavasti mä en ole ihan niin hyvin perillä, että mitä niin kuin kaikille kuuluu ja minne tie on vienyt. Mm. Mutta esimerkiksi yksi mielenkiintoinen tarina oli se, kun oli yksi henkilö, joka kävi paljon meidän tapaamisissa ja hän etti niin kuin töitä ravintola-alalta, mm. vaikka hänellä oli niin kuin korkeakoulututkinto. Ja sitten tosiaan niin muutaman sattuman kautta hän sai vapaaehtoistyö niin kuin Pestin sit Lapinlahden kahviosta, niin kuin mikä on siinä paikassa, missä me pidetään niitä meidän tapaamisia. Ja sitten hän pystyi sen mainitsemaan työhaastattelussa ja sitä kautta sitten sai työpaikan ravintolassa. Ja sitten yksi toinen henkilö, joka on käynyt meidän tapaamisessa, niin pääsi myös samaan ravintolaan töihin. Ja sitten niin kuin ei siitä niin kuin meni ehkä vuosi puolitoista, niin hän oli siirtynyt sitten tämä alkuperäinen, joka oli siellä Lapinlahden kahviossa, niin pääsi hyppää tuonne niin kuin omalla hommi project manageriksi IT-firmaan. Wow. Niin eka vähän menee ravintolaan, pääsee puhua suomea. Eka ollaan keittiöpuolella, sitten ollaan kassalla, pääsee puhua suomea. Ja siinä vaiheessa voi niin kuin jossain vaiheessa tehdä siirtymään vielä niin kuin ihan omalla hommiin. Eikö se ole myös osittain niin kuin verkostoitumista myös? Et siinä on tietenkin se kieliaspekti, että kieli kehittyy alitajunnassa jollain tietyllä tavalla. Mutta se, että sä pääset niin kuin tutustumaan erilaisiin ihmisiin. Ja sitten ehkä joku niistä ihmisistä on silleen, että hei, tämä on toiminut mulle, tiedätkö, teet tälleen, tiedätkö, kokeile tätä, kokeile tota. Hei, mun kaveri sanoi, onko sulla tota osaamista? No okei, mun kaverilla on tällainen firma tai on jossain esimiehenä ja tarvii tällaista henkilöä. Niin kuin tollaiset asiat, niin kuin ylipäätänsä verkostoitumisen ja vapaaehtois on ehkä semmoinen tosi hyvä puoli. Et monesti mietitään, mä niin kuin olen nuorisoalalla ja sitten yksi semmoinen asia, mitä mä sanon tosi paljon nuorille, että koska nuorena on tosi vaikea, että sä oot just tullut semmoiseen aikuiseksi, sun keho on muuttunut aikuiseksi, sun ajattelutapa muuttuu aikuisemmaksi tai silleen, että sä alat huomaa asioita ja sit sä huomaat, kuinka paljon sä et osaa ja tiedä ja sit sä oot sillä apua, kuka mä oon. Mulla ei ole mitään osaamista, muut kuin TikTok-dansseja. Mut siis ehkä tulevaisuudessa niistäkin tulee joku duuni, mut siis pointtina on vaan se, että mä sanon yleensä nuorille, että hei, tee vapaaehtoistyötä. Tee asioita, missä sä pääset, niin kuin, että missä joudut tekemään ja ottaa vastuuta, koska se kasvattaa eri tavalla. Se antaa merkitystä myös elämään ja se antaa tietynlaisen identiteetin, että minä, joka tuon arvoa jollain tasolla toiselle ihmiselle. Jotenkin musta tuntuu, että ihmiset on luotu myös semmoiseen tietynlaiseen palveluun. Tiedätkö, että me palvellaan aina jotain ja meidän pitää palvella. Joo, että yksi semmoinen universaali laki, jonka mä oon itse niinku huomannut, että mitä enemmän antaa, sitä enemmän niin sit saa myös itse. Että se vaan tuppaa olemaan niin, että sitten kun antaa omaa osaamista ja aikaa eri paikkoihin, niin sitten se jollain tapaa ilmestyy takas tavalla tai toisella, muodossa tai toisessa. Mm. Tähän niinku voisin heittää tämmöisen ajatusleikin, kun puhuttiin nuorista, niin mä uskon, että tämä on hyvä media nuorille seurata. Niin, kiitos. Mieti semmoista, että sanotaan, että on Mikko 7V, hän käy ala-asteen, hän käy yläasteen ja sitten siinä samassa harrastaa yhtä kahta harrastusta, oli sitten partio tai jalkapallo. Sitten hän menee niin kuin lukioon ja siellä vaikka menee shakkikerhoon ja sitten menee vaikka korkeakouluun ja siellä on jossain opiskelijajärjestön hallituksessa vaikka tekee kassanlaskentaa ja verkostoituu, järjestää tapahtumia ja niin edespäin. Ja samalla myös pitää niitä urheilulajeja siinä samalla ja sitten ehkä just miksei jotain vapaaehtoistyötäkin siihen kylkee. Niin. Sitten siinä vaiheessa, kun on se vaihe, että sä saat ne paperit sieltä koulusta ja sä otat katseen kohti työelämää ja sulla on niitä tuttavia sieltä jalkapallosta, partiosta, shakkikerhosta ja ihmiset on nähnyt, kuinka oma-aloitteisesti teet asioita siellä opiskelijajärjestön hallituksessa ja kuinka hyvin sä oot hoitanut niitä talousasioita siellä, niin toi on niin kuin tosi hyvä paikka ponnistaa työelämää. Mm. Näin niin kuin
tämä on vain skenaario, mutta kuvittelisin, että toi niin kuin, jos mä itse menisin ajasta taaksepäin, niin mä osan noista teen, osan jätin tekemättä. Että niin kuin... Ja ehkä osa niistä, että sä jätit tekemättä, on just se, että sä oot saanut ehkä jotain hyvinkin asioita. Tai silleen, että sä niin yleensä assosioidaan silleen, että se, että mä oon jättänyt tekemättä, on vienyt pois, mutta ehkä se on antanut. Tai ne on niin kompleksisia nyanssiasioita, että se you never know. Yeah. Mutta siis tossa on hyvä ehkä se just, että sulla on story. Ja yleensä just CV:ssä ja kaikessa tällä sun pitää antaa story itsestä ja kuka sä oot. Niin tollaisella ihmisellä, mitä sä kuvailit, niin sillä on kyllä paljon storya kerrottavana. Tämä rekrytointi mielessä, kun miettii, että mitä se kertoo. Esim. Me niin kuin työn puolesta katsottiin yhtä potentiaalista työntekijää, ja mä katsoin, että tämä on ollut jalkapallotuomarina. Tämä on kova jätkä. Koska siis se, että sä oot vapaaehtoisesti tai pienellä palkalla ollut jalkapallotuomarina, sä oot joutunut ottaa niin paljon lokaa niskaan, että sä et ihan hetkestä niin kuin hetkahda. Se on sen merkki. Se, että sä oot ollut jalkapallotyömäri, symboloi jotain. Ja varsinkin sulle, kun sä oot ollut, sua kiinnostaa jalkapallo enemmän kuin mua, toi sama asia ei, niin kuin mä en näe heti tuomarina, noi asiat ei tule mulle mieleen. Mutta enemmän ihmisiä on, joita kiinnostaa jalkapallo kuin mun kaltaisi, tai mä luulisin. Mutta anyway, se on siis jalkapallo, asia. Todennäköisesti mä sain mun työpaikan mediatoimistosta, vaan sen takia mä tykkäsin jalkapallosta. I mean, mun pitäisi varmaan tykätä fudiksesta. Siis jalkapallo, jos puhutaan kielistä, niin jalkapallo on maailman suurin kieli. Mm. Mä oon joskus ollut Brahen kentällä pelaa jalkapalloa, ja siellä on suunnilleen jokaisesta niin kuin maan osasta. On yksi Amerikasta, yksi on Aasiasta, yksi on Afrikasta, yksi on muutamat Euroopasta. Kaikki, niin kuin, ei puhuta samaa kieltä, mutta kaikki tietää säännöt. Ja kaikki tietää, tuo on tosi tuommoinen universaalinen sopimus, mitä kaikki niinku tietää, että hei, this is how you do. Sä pelät käsillä, sä pelät jalalla ja niin edelleen. Tämä on aika mielenkiintoinen asia. Hei, mä mietin vaan silleen, että jos periaatteessa, jos sulla on kaikki maailman resurssit, että resurssi ei ole kysymys. Puhutaan ajasta, puhutaan rahasta ja osaamisesta ja kaikesta tällaisesta. Mitä sä näkisit, että missä Suomi sujuu? Mihin sä, suuntaan sä halusit viedä Suomi sujuu? Steroideille. Tiedätkö, että sulla on kaikki ne growth hormones and what not. Fantasioidaan nyt. Okei. Mä voin niin kuin Khan Vision Exclusive tiputtaa yhden idea. I'm honored, man. Okei. Eli tietenkin yksi välivaihe tässä olisi se, että olisi tämmöinen, ollaan tekemässä Suomi sujuu -pelikirjaa, joka niin kuin antaa parhaat toimintatavat tämmöisten tapaamisten järjestämiseen. Ja sitten sen lisäksi niin on puheenaiheita, erinäköisiä vähän niin kuin leikkejä, joiden avulla pystyy just tutustua ja oppii kieltä. Ja sen klassinen alias esim. Arvutellaan sanoja ja opitaan kieltä. Mutta sitten tuommoisen avulla niin kuka vaan voisi sitten perustaa vaikka Kuopioon tai Ouluun oman Suomi sujuu -ryhmän. Et teoriasta voi myös kääntää toiselle kielelle, mutta ei mennä sinne, koska siis Suomi sujuu on Suomi sujuu, että tämä on nyt Suomessa ja se on homman nimi. Maassa maan tavalla. Niin, se tuli sieltä. Ja näin kunnallisvaalien alla tiputetaan vähän faktoja. Okei, mutta ei mennä off topic. Mutta yksi mitä mä oon miettinyt, että mä tykkään kirjastosta konseptina, että se on ei-kaupallinen tila, jonne voi milloin vaan mennä sivistymään, lukemaan. Ja siis mulla ei ole mitään kaupallisuutta vastaan, että mä oon opiskellut liiketaloutta, mutta niin kuin, vähän niin kuin rassaa se, että kun sä meet jonnekin ja sitten jengi katsoo vihaisesti, kun sä et kuluta, niin vaan se vähän nihkeet. Mutta yksi aika, tää on niin kuin se exclusive idea, mitä mä en ole ennen maininnut ääneen. Mutta olisi tosi hienoa, jos olisi vaikka esimerkiksi Helsingissä keskeisellä sijainnilla joku Suomi sujuu -tila, jossa olisi hyviä materiaaleja, niin kuin kirjojen muodossa, tehtäväkirjojen muodossa. Voi olla vaikka tämmöisiä flashcardeja, joilla opetella sanoja. Sitten siellä voi olla tietovisoja, Suomi sujuu -tapaamisia. Ja periaatteessa sinne voisi vaan niin kuin milloin vaan mennä. No okei, ehkä nyt keskellä yötä välttämättä, mutta niin kuin sanotaan, että 8-9. Niin sä tiedät, että kun sä meet tänne sijaintiin, niin se ympäristö ruokkii sun suomen kielen oppimista.
vähän niin kuin kirjastoluokki oppimista. Sä menet sinne ympäristöön ja pelkästään siellä oleminen kehittää sua. Kun siellä niin kuin, että se voi olla aloilla, sä otat tuon kirjan, sä lähdet siikaa, että sitä katsot jotain videoa, selkouutiset suomen kielellä tai mitä ikinä, siellä on tapahtumia säännöllisesti. Niin, tietenkin toi, että miten se käytännössä toteutuisi silleen, että se olisi järkevää ja taloudellisesti kannattavaa tai rahoituksia ja näin, niin ne on niin kuin mysteeri. Mutta me puhuttiin silleen, että sulla on rajaton määrä rahaa. Niin, mutta jos unohdetaan resurssit, niin tommonen pitäisi olla Helsingin keskustassa. Okei. Okay. Let's make it happen. Hei, pitää ottaa Tommi Laitio yhteyttä, tiedätkö, hei, meillä on ajatus sulle, Odi. Tiedätkö, how about this? Mut toi kuulostaa tosi hienolta ja mun mielestä semmonen niinku kieli tulee aina tarvimaan, varsinkin, että se ei ole vaan semmoinen, että okei, vaan maahanmuuttaja tai turvapaikanhakija, vaan on ihmisiä, jotka tulee niinku ihan työn perässä tai niinku monesta eri syistä ja sitten haluaa oppia, tai ehkä turisti, joka haluaa oppia. I don't know. Eri ihmisillä on eri tulokulmia siihen kieleen. Kyllä. Ja sitten on ehkä eri asiat, mitä ne haluaa. Onko mitä asioita, mitä on jäänyt sanomatta, mitä sä halusit niinku erityisesti sanoa? Muuta kuin, että pitää käydä tsekkaa sun somegeimiä, Suomi sujuu. Joo. No siis aika hyvin ollaan käyty läpi, että Suomi sujuun tarina, niin se on vasta alussa. Eli 2018 lokakuussa tämä alkoi ja nyt ollaan vähän päälle 2 vuotta, niin meininki on kasvanut, kehittynyt. Toistaiseksi ollaan nyt etänä, mutta mä en niin kuin malta odottaa, että päästään takaisin Lapinlahteen live-tapaamiseen. Ja... Kova. Hei, tiedätkö, mitä tuosta tuli mieleen? 2018 lokakuu, mä aloitin 2018 joulukuu. Joo. Se on aika lähellä. So, niin kuin, se on myös mielenkiintoista silleen, niin kuin, sä oot periaatteessa content creator, tai luotat niin kuin, sisältöä someen ja teet erilaisia asioita, ja samoin meitsi itsekin. Niin on tosi mukavaa nähdä se alkustruggle, kun on lähtenyt silleen samaan aikoihin, ja sitten mä myös inspiroidun aina, kun tiedät, että sulla tulee isompi juttu, ja pääset eri paikkoihin, mä en tiedä. Sama juttu niin kuin esimerkiksi Kimi, joka tekee niinku biittejä mulle tähän podcastiin, että mä oon silleen, että okei, sä oon aloittanut tuolta, nyt se pisti ensimmäisen biisin ulos, että sä, ja mä oon puhunut Kimin kanssa, ja se on sanonut sama juttu, se on silleen, että aina kun mä näen, että sulla tulee lisää podcasteja ulos, niin mä oon silleen, että mun pitää saada lisää biittejä ulos. Kyllä. Ja mun mielestä tommonen niinku, on tosi, niinku, mukava ja ilo nähdä fiksuja ihmisiä, jotka tuottaa asioita, ja jotka on enemmän sitä taidepuolta kuin sitä viihdepuolta, mistä me just puhuttiin tässä aikaisemmin. Mulla ei ole mitään muuta tähän sanottavaa muuta kuin, että onnea matkaan tuossa Suomi sujunkaan. Mä toivon, että sun menee tosi hyvin. Ja oli tosi kiva jutella näitä diippejä asioita kamera edes. Mä aina mietin silleen, että okay, kuinka paljon me saadaan, koska se on, keskustelut on tosi henkilökohtaisia sellaisia. Ja ihmiset näkee, mitä ne näkee näistä keskusteluista, right? Kyllä. Haluatko sanoa siihen jotain vielä, mutta jos ei, niin I think this was it. It's the wrap. Mä voin sanoa, että... Heittää ilmoille, että 2 vuoden päästä uusiksi. Tai vuoden päästä uusiksi. Tai silloin, kun heti kun sä haluat tulla tänne uusiksi, man. Yeah, I got you. Homeboy. Kyllä. Yes. Ihan milloin vaan. Yeah, ihan milloin vaan. Tuu vaan tosta. Kamera. Mutta ei mitään. Tää oli hyvä tässä.